Hyvää huomenta kaikki seminaarin osallistujat. Tervetuloa Taide, kulttuuri ja moninainen Suomi-seminaariin tänne Taiteen edistämiskeskukseen. Minun nimeni on Maija Lummepuro ja työskentelen kulttuuriasiainneuvoksena opetus- ja kulttuuriministeriössä. Ja tosi mukavaa, että me ollaan pystytty järjestämään tämä seminaari täällä paikan päällä. Ja myöskin kaikki etäosallistujat on päässyt mukaan tähän tapahtumaan. Ja yhteensä meitä on täällä seminaarissa reilu 220 henkeä. Tervetuloa myös Taiteen edistämiskeskuksen puolesta. Mä oon Kantolan Maikki, kulttuurisen moninaisuuden läänintaiteilija. Ja tänä päivänä kanssanne täällä kanssa. Noin. Ja meillä on seminaarissa aamupäivän ohjelma, joka simultaanitulkataan niin, että voitte seurata ohjelmaa englanniksi kanavalta 1 ja suomeksi kanavalta 2. Ja etäosallistujat ruudun takaa pystyvät sitten alaosasta löytämään semmoisen kuulokkeet painikkeen ja sieltä sitten valitsemaan haluamansa kielen. Ja sitten meillä on myöskin mahdollisuus sosiaalisessa mediassa käyttää tilaisuudesta hashtagia taiteen moninaisuus. Löytyy tuolta seinältä myöskin. Kyllä. Joo, sitten sä jatkat. Me ollaan sitouduttu tässä seminaarissa turvallisen tilan periaatteisiin, jotka te olette saaneet etukäteen. Ei käydä näitä nyt läpi tässä, mutta sieltä voitte pikaisesti lukea. Ja jos te haluatte keskustella näistä tähän liittyvistä teemoista meidän kanssa, niin ottakaa yhteyttä meihin järjestäjiin. Me voitaisiin kaikki järjestäjät nousta tällä hetkellä ylös, niin tiedetään, että kenestä silloin puhutaan. Kaisa. Ja Antti on takana. Antti tulee heiluttamaan kättä meille. Hyvä. Ja Nuura on. Ja sitten ihmiset, jotka näitte siellä ilmoittautumisdeskillä. Eli Nuura, heilutas vähän kättä. Hyvä. Hienoa. Ja nyt sitten seminaarin avauspuheenvuoron tulee pitämään ylijohtaja Riitta Kaivosoja ministeriön kulttuuri- ja taidepolitiikan osastolta. Tervetuloa. Hyvät seminaarin osanottajat, minulla on opetus- ja kulttuuriministeriön puolesta ilo ja kunnia lausua avajaissanat ja toivottaa teidät tervetulleiksi tähän seminaariin niin täällä Taiteen edistämiskeskuksen monikäyttötilassa Helsingissä kuin etäyhteyksien päässä. Suomalaisen yhteiskunnan monimuotoistuminen väestöpohjaltaan on yksi niistä suurista muutoksista, jotka olemme kohdanneet viimeisimpien 2-3 vuosikymmenen aikana. On selvää, että tämä muutos näkyy monella tavalla yhteiskunnassa. Se koskettaa tietysti myös kulttuuripolitiikkaa. Monella tavalla olemme tunnistaneetkin muutoksen ja se on vaikuttanut toimintaamme. Toisaalta kaikkia niitä kehittämisen tarpeita, jotka muutokseen liittyvät, emme ole kyenneet tyydyttämään. Suomen perustuslaissa yhdenvertaisuus, syrjimättömyys ja eri ryhmien kielelliset ja kulttuuriset oikeudet on otettu kyllä hyvin huomioon. Toimia yhdenvertaisuuden edistämiseksi on tehty myös kulttuuripolitiikassa. Opetusministeriön ensimmäiset maahanmuuttopoliittiset linjaukset ilmestyivät jo vuonna 2003. Senkin jälkeen on ollut useampia työryhmiä asiaa edistämässä. Myös vuorovaikutusta moninaisuutta edustavien eri tahojen kanssa on lisätty. On tehty myös käytännön toimia. On muun muassa osoitettu määräraha monikulttuurisuuden tukemiseen ja rasismin vastaiseen työhön. Sitä jakoi aiemmin opetus- ja kulttuuriministeriö ja sittemmin Taiteen edistämiskeskus. Jo Taiteen edistämiskeskuksen edeltäjä Taiteen keskustoimikunta jakoi avustuksia monikulttuurisuutta edistäviin taidehankkeisiin.
Monikulttuurisuus on huomioitu myös taidetoimikuntarakenteessa, jossa toimii taiteen moninaisuuden toimikunta. Vuonna 2003 perustettiin Valtion taidemuseon yhteyteen Kulttuuria kaikille -palvelu, jossa monikulttuurisuus oli tärkeä osa toimintaa. Sittemmin tämä toiminta siirtyi yhdistysmuotoiseksi ja opetus- ja kulttuuriministeriö tukee sitä valtion avustuksella. Kirjastotoimen puolella opetus- ja kulttuuriministeriö antoi Helsingin kaupunginkirjastolle monikielisen kirjaston ylläpitotehtävän jo vuonna 1995. Vuodesta 2013 alkaen ministeriö on rahoittanut myös venäjänkielisen kirjaston ylläpitoa osana Espoon kaupunginkirjastoa. Maahanmuutto- ja monikulttuurisuuteen liittyvää tutkimustyötä on myös tehty kulttuuripolitiikan näkökulmasta. Tähän mennessä olemme tuottaneet erillisratkaisuja ja toimia moninaistuvan yhteiskunnan uusissa tilanteissa ja haasteissa. Tammikuussa loppuraporttinsa jättänyt moninaisuutta ja maahanmuuttoa kulttuuripolitiikan kannalta tarkastellut työryhmä haluaa muuttaa juuri tässä suhteessa ajattelu- ja toimintatapaa. Työryhmä katsoo, että etninen, kielellinen ja kulttuurinen moninaistuminen on otettava valtavirtaistettuna huomioon kaikessa taide- ja kulttuuripoliittisessa suunnittelussa ja päätöksenteossa. Myönteinen erityiskohtelu ja erillisratkaisut ovat hyväksyttäviä, jos niiden avulla edistetään tavoitteiden saavuttamista. Taiteen ja kulttuurin päätöksentekojärjestelmiä on syytä kehittää niin, että ne heijastavat Suomen muuttuneita väestörakenteita. Valtavirtaistamisen ajatus on mielestäni oikea. Tosin siihen täytyy tehdä se huomio, että valtavirtaistettavia asioita on nykyisin muitakin, muun muassa kestävä kehitys, ja tämä tekee tällaisten hyvien tavoitteiden edistämisestä myös haasteellista. Työvoima on rajallisesti kaikissa organisaatioissa ja myös läpäisevien teemojen ja tavoitteiden eteen tehtävä työ vaatii tekijänsä. Työryhmän ehdotukset kulttuurisen moninaisuuden valtavirtaistamiseksi ovat sillä tavoin realistisia, että niitä on mahdollista edistää ja toteuttaa käytännössä. Sellaisia ehdotuksia ovat muun muassa ulkomaalaistaustaisten kuuleminen, erityisesti heitä itseään koskevia päätöksiä valmisteltaessa, ulkomaalaistaustaisten henkilöiden ottaminen mukaan taiteen ja kulttuurin päätöksentekoelimiin sekä organisaatioille osoitettu vaatimus laatia yhdenvertaisuussuunnitelmia ja arvioida niiden toteutumista. Myös moninaisuus- ja yhdenvertaisuuskoulutuksen tai moninaisuusasiantuntijoiden hyödyntäminen organisaatioiden toimintaa kehitettäessä ovat ehdotuksia, joiden voi odottaa toteutuvan. Toinen ehdotuskokonaisuus työryhmäesityksissä, joita tässä yhteydessä kommentoin, liittyy kulttuurin rahoitukseen. Taiteen ja kulttuurin rahoitusta tulee kehittää työryhmän ehdotuksen mukaan siis strategisesti huomioiden kulttuurisen moninaisuuden kasvava yhteiskunnallinen merkitys niin, että se näkyy ja vaikuttaa läpileikkaavasti rahoitusjärjestelmissä. Kannustetaan muita taiteen ja kulttuurin rahoittajia huomioimaan yhteiskunnan moninaisuus toiminnassaan. Kuten varmasti kaikki tiedätte, taiteen ja kulttuurin rahoitustilanne on vaikea. Tämä johtuu erityisesti siitä, että toimialamme rahoituksesta perinteisesti yli puolet on rahoitettu rahapelitoiminnan voittovaroin. Nyt rahapelitoiminnan tuotot ja sitä kautta niiden tuloutus edunsaajille eli ministeriöille ensivaiheessa ja sitten eri toimijoiden päätöksenteon jälkeen sitten taiteen ja kulttuurin toimijoille, niin tuloutus on laskenut eikä laskua ole pystytty kompensoimaan täysimääräisesti. Tästä ehkä poiketen tästä etukäteissuunnitellusta tekstistä, niin nyt todella meillä oli tiistai-aamuna ministerin johdolla informaatiotilaisuus koko taiteen ja kulttuurin kentälle näistä leikkaustarpeista, ja me olemme siis tänä vuonna joutuneet leikkaamaan verrattuna viime vuoteen noin 5,5 miljoonaa euroa. Ensi vuonna se leikkaustarve on tämä 18,4 miljoonaa, mikä on ollut julkisuudessa, ja sitten vuodelle 2023 lisää vielä 9 miljoonaa, eli yhteensä se leikkaustarve vuonna 2023 olisi
viime keväänä tehdyn kehyspäätöksen mukaan, jos sitä vertaa vuoden 2020 valtion kulttuurille osoittamaan rahoituksen tasoon, vähän yli 32 miljoonaa euroa. Eli tämä on se kokonaisuus. Työryhmä on tunnistanut realistisesti kulttuurialan rahoitustilanteen eikä ole tehnyt esityksiään sillä oletuksella, että niiden toteuttaminen edellyttää aina ja välttämättä uutta rahoitusta. Paljon voidaan tehdä olemassa olevien ja jopa supistuvienkin rahoitusresurssien puitteissa. Monissa työryhmäehdotuksissa on kyse ajattelu- ja toimintatapojen muuttamisesta, osassa myös priorisoinneista. Osa esityksistä toki edellyttää myös rahoituspanoksia. Työryhmäehdotukset koskevat sekä valtiota, kuntia että toimialalla toimintaa toteuttavia eri tahoja. Valtion näkökulmasta huomioitavia välineitä edistää työryhmäesitysten toteuttamista ovat rahoituksen ohella muun muassa strateginen työ ja informaatio-ohjaus, tulos- ja tavoiteohjaus, valtion avustuspolitiikka ja valtion osuuspolitiikka. Strategiselle työlle antavat pohjan sekä opetus- ja kulttuuriministeriön strategia että kulloinenkin hallitusohjelma. Ministeriön strategia kuvaa pitemmän aikavälin kehittämisen suunnan ja hallitusohjelmat sisältävät kulloisenkin hallituskauden painotukset ja konkreettiset kulttuuripoliittiset toimet. Nykyinen kulttuuripolitiikan strategia valmistui 5 vuotta sitten ja se ulottuu vuoteen 2025. Siinä lisääntynyt maahanmuutto ja kulttuurinen moninaisuus on tunnistettu yhtenä tärkeänä toimintaympäristön muutokseen liittyvänä asiana. Strategiassa luvattiin myös laatia linjaukset kulttuurisen moninaisuuden huomioimiseksi kulttuuripolitiikassa, ja se työ on nyt hienosti tehty, ja meillä kaikilla on oman työmme tukena käytettävissämme monipuolisesti kentän ääntä kuulleen työryhmän Taide, kulttuuri ja moninainen Suomi -loppuraportti. Kun strategioita seuraavan kerran päivitetään tai uudistetaan, aiemmin mainitun valtavirtaistumisen on varmaankin syytä näkyä siinä nykyistä vahvemmin. Myös muussa ohjelmatyössä teema tulee varmastikin olemaan vahvasti esillä. Tällä hetkellä on muun muassa valmisteilla hallitusohjelmaan kirjattu Suomen ensimmäinen kulttuuriperintöstrategia. Kulttuurinen moninaisuus on yksi strategiatyön 5 keskusteluteemasta. Ministeriö käy vuosittain kulttuurin hallinnonalan virastojen sekä kansallisten kulttuurilaitosten kanssa tulosneuvottelut tai tavoitekeskustelut. Niissä kulttuurisen moninaisuuden ja yhdenvertaisuuden edistäminen otetaan jatkossa aiempaa johdonmukaisemmin ja systemaattisemmin esiin. Museoiden ja esittävän taiteen valtionosuusuudistuskäytännöt on uudistettu ja niitä ohjaavissa laeissa kulttuurinen moninaisuus ja palvelujen laaja saavutettavuus ovat tavoitteina. Valtionavustuskäytäntöjä tullaan tarkastelemaan jatkossa työryhmän ehdotusten hengessä. Myös kulttuurisen moninaisuuden ja yhdenvertaisuuden toteutumisen tutkimus ja seuranta on tärkeää ja näyttää siltä, että tähän päästään kehittämään konkreettista välinettä kulttuuripolitiikan tutkimuskeskus Kuporessa. Meidän omalla taiteen ja kulttuurin toimialalla tehtävän moninaisuustyön lisäksi haluan nostaa esille monipuolisen hallinnonalojen rajat ylittävän yhteistyön merkityksen. Monet teistäkin ovat olleet valmistelemassa valtionhallinnon ja kuntien yhteistä julkisen hallinnon strategiaa, joka antaa kehyksen julkisen hallinnon uudistamiselle. Siinä katse suunnataan aina vuoteen 2030. Uudistamistyössä vahvana perustana ovat taloudellinen, ekologinen ja sosiaalinen kestävyys, digitalisaation hyödyntäminen ja kansainvälinen edelläkävijyys. Tässä yhteydessä huomionarvoista on myös, että strategian ensimmäiseksi päämääräksi on nostettu moninaisuuden huomioiminen yhdenvertaisuutta vahvistavana tekijänä. Sen mukaan hallinto vahvistaa yhdenvertaisuutta tunnistamalla ihmisten elämän ja arjen moninaisuuden. Se ottaa erilaisten ja erikielisten ihmisten ja ryhmien tarpeet huomioon sekä rakentaa yhteenkuuluvuuden ja oikeudenmukaisuuden tunnetta. Olemme kaikki antaneet myös kontribuutiomme kesäkuussa valmistuneeseen valtioneuvoston selontekoon kotoutumisen edistämisen uudistamistarpeista. Selonteko muodostaa eduskunnan edellyttämän kokonaisvaltaisen toimenpideohjelman kotouttamistoimien uudistamistarpeista ja tarvittavista uudistuksista.
Selonteossa on nostettu esille taide- ja kulttuuritoiminnan lisäävä vaikutus vuorovaikutukselle ja miten tämä toiminta madaltaa maahanmuuttajien kynnystä päästä osalliseksi suomalaiseen yhteiskuntaan. Kirjasto ja muut kulttuuripalvelut tarjoavat myös keinoja oman kielen ja kulttuurin tukemiseen vuorovaikutuksessa ympäröivän yhteiskunnan kanssa. Selonteossa yhtenä keskeisenä toimenpiteenä nostetaan esille moninaisuuden työryhmän loppuraportin linjaukset ja toimet kulttuurisen moninaisuuden ja yhdenvertaisuuden edistämiseksi kulttuurikentällä. Teemme lisäksi monipuolista yhteistyötä oikeusministeriön kanssa muun muassa rasismin vastaisen ja hyvien väestösuhteiden toimintaohjelman valmistelussa sekä osallistumalla valtioneuvoston asettamaan etnisten suhteiden neuvottelukunnan työhön. Neuvottelukunnan viime vuoden lopulla käynnistynyt toimikausi jatkuu aina vuoden 2024 lopulle saakka. Ministeriömme osallistuu myös valtion ja Helsingin, Espoon ja Vantaan väliseen metropolialuetta koskevaan politiikan valmisteluun. Sen puitteissa selvitetään muun muassa sosiaalista kestävyyttä ja millä keinoin syrjäytymistä voidaan ehkäistä. Tämä hallinnon rajat ylittävä työ antaa meille kaikille uusia väyliä edistää myös oman toimialamme tavoitteita hyvin konkreettisinkin toimin, rakentaa uusia verkostoja ja toiminnalle tärkeitä kohtaamispaikkoja. Hyvät kuulijat, palaan vielä puheenvuoroni lopuksi työryhmän loppuraporttiin. Siinä työryhmä ehdottaa, että opetus- ja kulttuuriministeriössä laaditaan toimenpideohjelma, jossa huomioidaan työryhmän linjaukset ja toimenpideehdotukset. Tämä työ on meillä käynnissä ja tarkoituksenamme onkin tunnistaa ja sisällyttää moninaisuutta edistävään ohjelmaan sellaisia toimia, joiden avulla voisimme konkreettisesti edistää ja tukea moninaisuuden toteutumista kulttuuritoimialalla strategiamme puitteissa vuosina 2022-2025. Nähdäkseni tällä seminaarilla onkin 2 tehtävää. Ensinnäkin se on tarkoitettu päätöstilaisuudeksi viime vuonna ansiokkaasti työnsä tehneille työryhmälle ja kaikille siihen työhön osallistuneille sidosryhmille. Ja toiseksi tilaisuus jatkaa viime vuonna käynnistynyttä vuoropuhelua ja ministeriössä tehtävää toimintaohjelman jatkovalmistelutyötä. Haluan vilpittömästi kiittää työryhmän puheenjohtajaa Pasi Saukkosta, sen kaikkia jäseniä ja kaikkia osallisia panoksestanne loppuraportin valmisteluprosessiin ja sen ajassa kiinni oleviin linjauksiin ja toimenpideehdotuksiin. Osoitan arvostuksia ja kiitoksen sanat myös Taiteen edistämiskeskukselle, joka on yhdessä ministeriön kanssa osallistunut seminaarin sisältöjen valmisteluihin ja moninaisiin käytännön järjestelyihin. Olette kaikki tehneet arvokasta työtä. Iloitsemme tietysti kovasti siitä, että voimme tavata kasvotusten täällä lopultakin ja toivon todella, että tämä työ tässäkin seminaarissa menee eteenpäin. Olen myös erityisen iloinen, että voi jäädä aamupäiväksi ainakin osaksi päivää kuuntelemaan paitsi erikoistutkija Pasi Saukkosen tutkittuun tietoon perustuvaa visiota tulevasta sekä taide- ja kulttuurikentän ääntä pyöreän pöydän keskustelussa moninaisuuden ajankohtaisista kysymyksistä. Iltapäiväohjelmaan osallistuvat pääsevät sitten kädet savessa testaamaan dialogityökalua ja keskustelemaan kulttuuriperintöstrategian työpajassa täällä paikan päällä tai virtuaalisesti. Moninaisuusagentit ja kouluttajat tuovat tärkeää osaamistaan tähän työhön. Näiden asiantuntijoiden osaamista taide- ja kulttuurilaitokset ja muut alan toimijat voivat enenevässä määrin käyttää tulevaisuudessa omien työyhteisöjensä ja sisältöjensä kehittämisessä moninaisimmiksi. Näiden kiitosten jälkeen lyhyesti vielä toteaisin sen, että taiteen ja kulttuurin toimiala, kun sitä ajattelee kokonaisuutena, niin se on niin laaja ja se on niin moninainen, että sillä on tietenkin näitä valtiollisia rakenteita, virastokenttä, taiteen edistämiskeskus ja museovirasto ja kansallinen audiovisuaalinen instituutti ja ministeriö muun muassa. Sitten on tämä laaja kuntakenttä. Kunnat itse asiassa ovat paljon isompia kulttuurirahoittajia kuin valtio on esimerkiksi. Ja sitten on tietenkin kaikki organisaatiot, jotka on yhdistys tai säätiö
tai osakeyhtiön muotoisia. Ja tällaisten suurten muutosten aikaansaaminen suomalaisessa yhteiskunnassa tämän tyyppisessä kokonaisuudessa on vaativa tehtävä, ja ne toimet, millä asiaa voi edistää, niin ne ei ole välttämättä niitä perinteisiä valtion toimia, joissa on kysymys lainsäädännöstä tai rahoituspäätöksistä. Toki esimerkiksi rahoituksella ymmärrämme tietenkin kaikki sen, että rahoituspäätöksillä on suuri merkitys mahdollistaessaan toimintaa. Mutta että kyse on paljon muustakin ja ei vain yhden toimijan, vaan kaikkien toimijoiden työstä. Oikeastaan meidän kaikkien työstämme joka päivä nyt ja tulevaisuudessa. Toivotan teille oikein antoisaa seminaaripäivää. Kiitos. Kiitos Riitta Kaivosoja näistä avajaissanoista. Meillä on siis puhetta työryhmän loppuraportista, joka on siis tämän näköinen. Te olette varmaan suurin osa printannut sen, mutta fyysisiä kappaleita löytyy siis tuolta aulasta. Ja saanko pyytää Pasi Saukkosen, joka on kulttuuripolitiikka, maahanmuuttajat ja kulttuurisen moninaisuuden edistämisen työryhmän puheenjohtaja sekä erityistutkija. Ole hyvä. Kiitos Maikki ja hyvää huomenta, aamupäivää kaikille myös minun puolestani sekä täällä läsnä oleville että etäyhteyden päässä oleville. Mä olen siis nimeltäni Pasi Saukkonen. Mä olen taustaltani politiikan tutkija, työskentelen Helsingin kaupungilla maahanmuuttoon, ulkomaalaistaustaisiin liittyvien teemojen tutkimusten parissa. Mulla on pitkähkö historiasta ennen taide- ja kulttuuripolitiikan tutkimuksen parissa, jossa yhteydessä myös toteutin aika paljon tutkimuksia, jotka liittyvät monella tapaa tähän päivän aiheeseen. Mä tässä esityksessäni en tule kattavasti kuvaamaan tätä työryhmän loppuraportin sisältöä. Siihen ei ole oikeastaan mitään mahdollisuuttakaan, koska me käsittelimme kaikkiaan 8 teemaa, toimenpide-ehdotuksia on useita kymmeniä, ja kuten Riitta Kaivosoja tuossa äsken mainitsi, taiteen ja kulttuurin kenttä on niin tavattoman laaja, että hyvin äkkiä monet toimenpiteet käytännössä saavat erilaisen sisällön ja muodon kuin sen mukaan, että mistä me oikeastaan puhumme. Sen sijaan tuon ensiksi aluksi vähän taustottamaan, että mistä mun nähdäkseni siis tutkijaperspektiivistä katsoen tässä oikeastaan on kysymys, mihin laajempaan kontekstiin tämä työryhmän työ ja sen loppuraportti liittyy. Ja lopuksi tulen jonkin verran pohtimaan tulevaisuutta, sitä minkälaisia kysymyksiä se mun nähdäkseni tämän tematiikan perspektiivistä tulee nostamaan esille. Ja erityisesti tämän alun ja lopun suhteen haluan korostaa, että tämä ei ole työryhmän virallinen puheenvuoro, vaan puhun tässä enemmän omana itsenäni, pyrkien kuitenkin heijastamaan tämän työryhmän aikana käytyjen keskustelujen henkeä. Ja siinä välissä, alun ja lopun välissä, teen muutamia nostoja tästä työryhmän raportista ennen muuta koskien sen linjauksia ja toimenpide-ehdotuksia. Ensimmäinen asia, josta mun mielestä aina näissä yhteyksissä kannattaa puhua, että jos me halutaan ymmärtää sitä ilmapiiriä, niitä keskusteluja, niitä toimenpiteitä, joita Euroopassa on toteutettu paitsi kulttuuripolitiikassa, myös laajemmin politiikassa, niin on hyvä lähteä liikkeelle siitä, että Eurooppa joutui jonkinlaiseen shokkiin siinä 90-luvulla.
Monen maahan oli tullut suuriakin määriä ulkomailla syntyneitä ihmisiä jo heti toisen maailmansodan jälkeen. Miltei kaikissa maissa kuitenkaan miltei kaikissa maissa meni huomattavan pitkään ennen kuin hyväksyttiin julkisesti, että nämä muutokset, mitä tapahtuvat, ne on ihan todellisia ja ne tulevat pysyvästi vaikuttamaan siihen, että minkälainen on ranskalainen ja hollantilainen ja englantilainen yhteiskunta. Sveitsi elää tässä eräänlaisessa illuusiomaailmassa yhä vielä. Jos katsotaan sitä, että miten kun sitten ryhdyttiin 90-luvulla erilaisiin toimenpiteisiin, jotka heijasti siis sitä asioiden todellisuuden tunnustamista, niin meidän on myös myönnettävä se, että taiteen ja kulttuurin kenttä ja kansallinen kulttuuripolitiikka ei millään muotoa ollut tämän kehityksen eturintamassa. Osittain se on ymmärrettävää. Jos ihminen muuttaa maasta toiseen, niin ehkä ensimmäiset kysymykset, jotka nousevat esille, niin koskevat asumista ja työllisyyttä ja tuloja ja koulutusta ja lasten koulutusta ja ennen muuta ja terveyttä ja tällaisia asioita. Niin tärkeää kuin taide ja kulttuuri onkin, niin se ei ehkä ole siellä niin kuin ensimmäisenä, mitä vaaditaan, mitä odotetaan, ja myöskään taide ja kulttuurin kenttä tai politiikka ei ollut kovinkaan hanakka liittymään tähän. Se, mikä on ehkä kiinnostavampaa ja omalla tavallaan ikävämpää, on, että monista maista me nähdään, että taiteen ja kulttuurin kentän toimijat oli usein aika haluttomia ryhtymään toimenpiteisiin. Monestakin syystä, joita niin kuin mun julkaisuissa on käsitelty. Osittain ehkä siitä johtuen, että ylipäätään vastustettiin sitä, että julkinen valta kertoo, mitä taiteen ja kulttuurin kentällä pitäisi tapahtua. Joiltain osin haluttiin pitää esimerkiksi joistain kansallisista traditioista hyvinkin tiukasti kiinni. Jos tähän kontekstiin asetetaan Suomi, niin ensinnäkin pitää sanoa, että Suomi ansaitsee jonkin verran kiitosta. Kun laajempi maahanmuutto Suomeen alkoi kasvaa 90-luvun ihan alussa, niin tässä maassa ei oikeastaan hetkiäkään mietitty, etteikö tämä muuttoliike ole pysyvää ja etteikö sillä ole pysyväisluontoisia seurauksia. Erilaisiin toimenpiteisiin valtakunnallisella ja paikallisella tasolla ryhdyttiin aika nopeasti. Ensimmäinen kotoutumisen edistämisen lainsäädäntö tuli heti 90-luvun alussa ja monella muullakin tavalla otettiin vakavasti se, mitä on tapahtumassa. Myös suomalainen taide- ja kulttuuripolitiikka ei ehkä ollut tässäkään tapauksessa ihan siinä eturintamassa, mutta tuli hyvin nopeasti perässä. Eli ensimmäiset opetus- ja kulttuuriministeriön, taisi olla silloin opetusministeriön kulttuuripoliittiset linjaukset koskien maahanmuuttoa ja sen tuottamaa moninaisuutta ovat heti siellä 2000-luvun alussa, ja sen jälkeen asiaa on pidetty monella tapaa esillä. Ja kuten Riitta Kaivosoja tuossa jo mainitsi, ei olla jääty pelkän puheen tasolle, vaan on perustettu erilaisia keskuksia, annettu tukea erilaisille instituutioille, luotu erilaisia rahoituskanavia ja niin edespäin. Toisaalta joudutaan kuitenkin toteamaan, jos mennään vähän syvemmälle siinä analyysissä, että monet asioista, joita toteutettiin, oli lähinnä pienimuotoisia, varsin sirpaleisia, vähän hajanaisiakin ja usein myös hankeperusteisia ja siltä kannalta katsoen tilapäisiksi tuomittuja. Eli paljon tehtiin kyllä, mutta monella tapaa asiat jäivät kuitenkin kesken. Ja sen lisäksi tässä on mennyt muutama vuosi, ettei oikeastaan kauhean merkittäviä uusia innovaatioita ole syntynyt. Ja siksi jo tässä Riitta Kaivosojan mainitsemassa kulttuuripolitiikan strategiassa mainitaan,
että tällaiset uudet linjaukset on syytä laatia, ja tätä työtä varten perustettiin tämä työryhmä. Nostan seuraavaksi esille muutamia nostoja sieltä raportista. Ehkä avaan nämä kaikki tähän. Yksi on se, toistan yhä vielä, että Suomi muuttuu ja tämä suomalaisen yhteiskunnan muutos on otettava vakavasti ja kuten Riitta Kaivosoja mainitsi, valtavirtaistettuna huomioon suomalaisessa kulttuuripolitiikassa. Se ei voi olla enää jotain erityistä, jota tehdään ikään kuin ekstrana, vaan sen pitää olla olennainen osa suomalaista taide- ja kulttuuripolitiikkaa. Tämä asioiden huomioon ottaminen ei tapahdu ilman työtä, ja se työ vaatii oikeanlaista osaamista, jota pitää hankkia ja edelleen kehittää. On selvää, että Suomeen muuttaneiden henkilöiden pitää ylipäätään päästä paremmin mukaan suomalaiseen taide- ja kulttuurielämään sekä sen tekijöinä että sen kokijoina. Ja tiedämme kansainvälisestä kokemuksesta, että paikat, joihin on vaikea päästä, mutta joihin pääsemisellä on erittäin suuri merkitys, ovat ne elimet, orgaanit, joissa käytetään valtaa, joissa tehdään päätöksiä, erilaisia valintoja siitä, mitä tehdään, kuka saa mitäkin. Rahoitus on toinen teema, mitä työryhmän raportissamme käsitellään. Rahoitus on tietenkin tärkeä asia. Ja jälleen, kuten Riitta Kaivosoja sanoi, työryhmän linjauksen mukaisesti tämä moninaisuus on syytä ottaa läpileikkaavasti, strategisesti huomioon suomalaisen taide- ja kulttuuripolitiikan rahoitusjärjestelmiä uudistettaessa. Käytännössä tästä on asia, joka on ikään kuin vain lähtökohtaisesti yleinen ohje, koska taiteen ja kulttuurin alat ovat todellakin hyvin erilaisia ja eri aloilla ja alueilla on hyvin erilaisia tarpeita. Ja tässä jos missä, niin tämä one size does not fit all -periaate on huomattavan osuva. Olennaista on kuitenkin huomioida moninaisuudesta syntyvät moninaiset tarpeet ja mahdollisuudet kaikkialla. Ja korostan myös mahdollisuudet. Jälleen kansainvälinen esimerkki ja joiltain osin ja suomalainenkin esimerkki osoittaa, että se, että tätä työtä tehdään, tarkoittaa myös aivan uusia mahdollisuuksia Suomessa tapahtuvalle luovalle toiminnalle. Teillä näkyvän dian viimeinen kohta, joka käsittelee valtion kulttuuribudjettia, on sellainen, johon palaan hetken päästä tarkemmin. Yksi teemakokonaisuus, joka tietenkin liittyy tähän aihepiiriin ja mihin tahansa melkein aihepiiriin, kun puhutaan maahanmuutosta, kotoutumisesta, sen sellaista asioista on työllisyys ja työllisyyden edistäminen erilaisin keinoin. Totta kai kannamme huolta siitä, tai työryhmä kantoi huolta siitä, että niin moni ammatillisesti pätevä taiteen ja kulttuurin ammattilainen ei pysty Suomessa toteuttamaan omaa luovuuttaan sillä tavalla kuin haluaisi ja monella tapaa olisi myöskin yhteiskunnan kannalta järkevää. Ne saattaa olla
Ehkä varsinkin Suomen kaltaisessa maassa, jossa tietty yhtenäiskulttuurinen traditio on kohtalaisen vahva, niin meillä ei ole ehkä ihan parasta mahdollista herkkyyttä nähdä moninaisuutta sekä yhteiskuntatasolla että myös yksilötasolla nimenomaan rikkautena, mahdollisuutena. Siihen, että se, että ihmisellä on erilaisia, puhuu erilaisia kieliä, josta aina se toinen ei ole englanti, niin saattaa avata aivan uusia mahdollisuuksia. Ja se, että ihmisellä on osaamista monenlaisissa kulttuurisissa traditioissa ja myös meillä aikaisemmin tuntemattomissa tai huonommin tunnetussa taiteenlajeissa, niin tämä voitaisiin nykyistä paremmin nähdä myös etuna jotakin, joka antaa suomalaiselle kulttuurielämälle. Toki on niin, että kun joku muuttaa Suomeen, on ymmärrettävää, että Suomen, usein myös ruotsin kielen taito on vähäinen tai olematon. Ja tämä on maa, jossa kielitaito on tärkeä aika monilla myös taiteen ja kulttuurin kentän alueilla. Sitä ja montaa muuta osaamisen aluetta suomalaisessa yhteiskunnassa toimimiseen on syytä kehittää niiden ensimmäisten vuosien aikana erityisesti. Ja taiteen ja kulttuurin kentän toimijat voivat tehdä tässä omaa työtään ja heidän on syytä olla valppaana tälle tarpeelle ja pyrkiä tarjoamaan mahdollisuuksia ihmisille oppia kieltä, päästä muutenkin tiedollisesti ja taidollisesti paremmin mukaan suomalaiseen yhteiskuntaan. Valitettavasti on varmasti myös niin, että myös taiteen ja kulttuurin kentällä on syrjintää ja jopa rasismia. Meillä on varsin vakuuttavia tutkimuksia Suomessa tehty, jotka osoittavat Suomesta, niin kuin oikeastaan kaikista muistakin länsimaista, että kaikilla ei ole samoja mahdollisuuksia päästä osallistumaan tai päästä työelämään siitä huolimatta, että näin pitäisi yhdenvertaisuusperiaatteen mukaisesti olla. Tämä on syytä tunnustaa, siis tämä mahdollisuus. Tämä ei ole syytös, vaan se on huomautus siitä mahdollisuudesta, että näin varmaan on myös tällä kentällä. Ja se mahdollisuus on otettava vakavissaan huomioon ja jokaisen toimijan on syytä tarkastella omia säännönmukaisuuksiaan ja toimintatapojaan, että löytyykö siinä joitain sellaisia elementtejä, jotka suoraan tai epäsuorasti estävät sitä, että ihmiset ovat lähtökohtaisesti samalla viivalla niin kuin Suomen kaltaisessa tasa-arvoisessa demokraattisessa yhteiskunnassa pitäisi olla. Mutta mennään eteenpäin viimeiseen diaan koskien tätä työryhmän raportin sisältämiä linjauksia ja toimenpide-ehdotuksia. Yksi niistä lähtee, ehkä tavallaan niin kuin, jos ajattelee tätä kokonaisuutta, mainitsin jo aikaisemmin, että taide- ja kulttuurin kenttä on tavattoman laaja ja siitä on vaikea sanoa mitään kovin yleistävää niin, että se samanaikaisesti myös osuisi siihen arjen todellisuuteen näissä eri taiteen alojen toimijoissa. Mutta että tämä työryhmän työ oli haastavaa, mutta myös hyvin, hyvin kiinnostavaa sen takia, että siellä on niin monta erilaista näkökulmaa asiaan. Yksi on todellakin se, että taiteilijat, taiteen ja kulttuurin ammattilaiset, heidän pitäisi olla yhtä yhdenvertaisia hakeutumaan, pääsemään oman alansa luovaan toimintaan kuin muidenkin. Se, että millä lailla Suomessa asuvat ihmiset omista taustoistaan riippumatta pystyvät halutessaan osallistumaan taide- ja kulttuuritoimintaan niin laajasti kuin mahdollista, erityisesti silloin, kun sitä rahoitetaan Suomessa maksetuin verovaroin, joita hekin myös itse tekevät, on toinen asia. Ja kolmas asia on se, että kun Suomi muuttuu, niin myös sen taiteen ja kulttuurin
tekemisen, sen tuotosten, sen sisältöjen pitäisi muuttua. Kansainvälinen liikkuvuus, niin sanottu globalisaatio ylipäätään vaikuttavat siihen, että kuten usein asian muotoilen, Suomi on entistä enemmän koko ajan maailmassa, mutta maailma on myös koko ajan entistä enemmän Suomessa. Ja tämän on syytä näkyä myös siinä, minkälaista taidetta Suomessa tehdään, minkälaista kulttuuritoimintaa harjoitetaan. Ja jos on vaikea vaatia niin kuin täyttä yhteiskunnallista reflektiota kaikelta, esimerkiksi kirjallisuuden tai teatterin saralla tehtäviltä tuotannoilta, mutta että jos monet vähemmistöryhmät eivät juuri koskaan näy millään lailla mitenkään niissä esityksissä, niin se on aito ongelma. Ja valitettavasti me tiedämme jopa muista Pohjoismaista, että tämä aito ongelma voi ihan oikeasti toteutua. Ja jotta näissä asioissa päästään eteenpäin, niin yksi tapa on se, että taide- ja kulttuuritoimijat itsessään sisäisesti moninaistuvat. Että jälleen ihmiset, jotka ovat töissä teattereissa, orkesteroissa, museoissa, että se henkilökunta paremmin heijastaisi suomalaisen yhteiskunnan moninaisuusrakenteita. Lopuksi pari sanaa, siis tämän verran tästä työryhmäraportista, joka on ollut täälläkin jaossa. Kehotan kaikkia asiasta kiinnostuneita tutustumaan siihen, koska olen pystynyt tässä yhteydessä ainoastaan raapaisemaan sitä. Pohdin hieman seuraavaksi tulevaisuutta. Riitta Kaivosoja jo nosti esille tämän hankalan tilanteen, jossa erityisesti tämän viikon osalta taiteen ja kulttuurikenttä on joutunut, mihin tilanteeseen se on joutunut. Ja siinä mielessä tämä viikko ei välttämättä ole ihan paras mahdollinen ajattelemaan tulevaisuutta sillä tavalla, että mitä kaikkia mahdollisuuksia tehdä asioita toisin se meille tällä hetkellä tarjoaa. Jostain vastikään kuulin, että ihmiset ja monet muut eläimet reagoivat kriisiin 3 tavalla. Lähtemällä vastahyökkäykseen, pakenemalla paikalta tai jähmettymällä paikoilleen. Ja huomattavan usein tapahtuu tämä 3. Ja kuka tahansa, jos nyt kuvittelemme jonkun saaliseläimen ja petoeläimen, niin paikalleen jähmettymällä ei välttämättä saada parasta tulosta aikaiseksi. Mainitsen tämän siksi, koska toivon, että se, mitä taide- ja kulttuuripolitiikan kentällä tällä hetkellä tapahtuu ja mitä on valitettavasti näillä näkymin odotettavissa tulevaisuudessa, niin se ei saisi johtaa siihen, että takerrutaan niin pitkälle siihen olemassa olevaan, siihen vanhaan kuin mahdollista ja ajatellaan, että kaikki mikä nyt edellyttäisi uudistumista, niin jätetään sellainen toistaiseksi, kunnes joskus koittavat paremmat ajat. Tämä riski on nähdäkseni todellinen. Tuo kuvio tuolla takana näyttää pääkaupunkiseudun osalta väestökehityksen, väestöennusteen, niin sanotun monikielisen, vieraskielisen väestön ennusteen vuoteen 2035 asti, joka tarkoittaa sitä, että ulkomaalaistaustaisten, joka siis pitää sisällään myös Suomessa syntyneet henkilöt, määrä tulee noin kaksinkertaistumaan Helsingin kaupungissa, koko pääkaupunkiseudulla ihan parissakymmenessä, alle 20 vuodessa. Prosentuaalinen väestöosuus kasvaa myös varsinkin nuoremmissa ikäluokissa itse asiassa vielä nopeammin.
Toistaiseksi tämä väestöennuste, tämä vieraskielisen väestön ennuste, jota en itse ihan suoraan ole ollut tekemässä, on ollut muuten hyvin luotettava, mutta tähän asti se on aina ollut alimitoitettu. Joka kerta tähän asti todellisuus on ollut vähän enemmän. Se ulkomaalaistaustainen väestö on kasvanut vielä vähän enemmän kuin mitä ollaan ennakoitu. Ja tämä on syytä ottaa vakavissaan. Tämä on olemassa siis ainoastaan Helsingin seudulta tämä ennuste, ja toki pääkaupunkiseutu on näissä kysymyksissä monella tapaa aivan omanlaisensa, mutta itse asiassa kyllä se koskettaa koko Suomea ja erityisesti muutamia muita paikkakuntia, kuten Turkua, Tamperetta ja Vaasaa nyt vain joitakin mainitakseni. Joten vielä nostan esille yhden näistä meidän toimenpide-ehdotuksistamme, joka on jo lähtenyt onneksi toteutumaan, eli toivoimme työryhmätyössä, että tämä työryhmätyö ei jää pölyttymään jonnekin hyllyille, vaan että se oikeasti siitä seuraa toimenpiteitä. Ja näitä toimenpiteitä varten esitimme, että ministeriö käynnistäisi toimenpideohjelmatyön, joka sitten siitä kiitos ministeriölle lähtikin käyntiin kutakuinkin välittömästi. Lopetan esitykseni muutamaan asiaan, jotka nyt vielä korostan hyvin henkilökohtaisesti asiaan, joita pidän itse tällaisina tärkeinä, isoina kysymyksinä, joihin pitää saada ratkaisu. Riitta Kaivosoja puhui siitä ihan oikein, että monet asiat, joita luotiin paitsi siis kotouttamispolitiikoissa kansainvälisesti ylipäätään, myös taide- ja kulttuuripolitiikassa, olivat pitkään niin sanottuja erityispalveluja. Tehtiin jotain erityisesti maahanmuuttajille tai joillekin vähemmistöryhmille. Sellaisten aika on siinä mielessä ajanut ohi, että on tärkeää, että asioita valtavirtaistetaan. Yksikään taiteen ja kulttuurin toimija, sehän ei pitäisi ainakaan suoralta kädeltä todeta, että meillä ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Mutta tämän valtavirtaistamisen ohella on selvää, me tiedetään myös muista maista, että jotain erityispalveluja kuitenkin tarvitaan. Joitain erityistoimintoja, jotka esimerkiksi madaltavat kynnystä päästä kulttuuripalveluihin kiinni sellaisille väestöryhmille, joilla se on erityisen pitkän matkan päässä se vaikkapa klassisen musiikin konserttiin lähteminen. Että tämä on yksi asia. Toinen asia, jonka jo siinä mainitsin, on tämä osallistumisen lisääminen niillä, jotka ovat muuttaneet Suomeen. Mutta korostan vielä sitä, että jälleen kansainväliseen kokemukseen nojaten erityinen kysymys on se, että millä tavalla ne, jotka ovat Suomessa syntyneet, maahanmuuttajien, Suomeen muuttaneiden lapset, kuinka he pääsevät kiinni taide- ja kulttuurielämän tekijöinä, toimijoina, kokijoina. Tiedämme muista maista, että meille mitenkään itsestään selvää. Ja vihoviimeinen asia on se jälleen ehkä vähän toisin tavoin sanottuna, että kuinka tämä niin sanottu suomalainen taide, ajatus suomalaisesta taiteesta pystytään uudistamaan tavalla, joka pitää sisällään kaikki ne ihmiset, jotka Suomessa asuvat ja kaiken sen luovan toiminnan, mitä tässä maassa tehdään. Kiitos. Kiitos Pasi Saukkonen. Nyt on kommenttipuheenvuorojen aika. Saanko pyytää
vuoronperäisessä järjestyksessä ensin paikalle Paula Tuovisen, joka on Taiteen edistämiskeskuksen johtaja, ja seuraavaksi heti siihen perään Mick Lagard Artsin perustajan ja taiteellisen johtajan Seida Bergsöre-Blumi. Ole hyvä, Paula. No niin, hyvää aamupäivää myös Taiteen edistämiskeskuksen puolesta. Ja kiitos näistä puheenvuoroista Riitta Kaivosoja ja Pasi Saukkonen. Näistä tuli siis todella miljoona ajatusta mieleen, mutta ehkä nyt tässä on lyhyt aika, niin keskityn ensinnäkin asenteisiin ja sitten tuohon rahoitukseen hieman ja sitten siihen, että mitä me Taikessa ollaan tehty asialle. Ja ihan ensimmäiseksi minulla tuli mieleen näistä puheenvuoroista siis se, että kysymys on aika paljon asenteista ja siitä uteliaisuudesta, mikä meillä ihmisinä on siis muita kohtaan. Ja myös siis se ajatus siitä, että aivan keskeistä aina yhteiskunnan kehitykselle on kulttuurinen vaihto, siis cultural exchange, jota on tapahtunut vuosituhannet, että ei olisi olemassa suomalaista taidetta tai suomalaista kulttuuria, jos meillä ei olisi ollut jo vuosisatoja jatkuvaa kulttuurista vaihtoa. Ja sehän näkyy siis muun muassa juuri kielessä, että jos mä ajattelen mun isää, joka on helsinkiläinen, niin hän puhuu mulle lapsena Helsingin slangia ja että sulla on pulit pläägät ja niin edespäin. Niin tämä kieli on jo myöskin monikulttuurinen, siis ruotsin ja venäjän ja suomen sekoitusta. Ja nyt tällä hetkellä niin kuin se kieli, mitä Helsingissä puhutaan ja mikä siellä kehittyy, siellä on suomea, ruotsia, siellä on venäjää, siellä on arabiaa, siellä on monia niitä kieliä, mitä Suomessa tällä hetkellä puhutaan, ja se on minusta hieno asia. Ja jotenkin tämän kulttuurisen vaihdon, se niin kuin liittyy siihen, että siis on välttämätöntä, että me opitaan toisilta jatkuvasti. Ja jos sitä ei ole, niin eihän Suomi kehity minnekään. Sitten on pakko sanoa myöskin tosiaan tästä valtavirtaistamisesta. Siis se on ehdottoman tärkeää, että tämä on niin kuin normaalia, tämä on tavallista meille arkipäiväistä, että meillä on moninainen Suomi. Se on aina ollut, mutta nyt se on vielä, siis globalisaation takia se on vieläkin moninaisempi. Ja niissä välttämättä se moninaisuus ei todellakaan vielä näy niissä rakenteissa, mitä meillä on. Ja sen takia tarvitaan varmastikin toimenpiteitä. Ja esimerkiksi se, mitä mä ajattelen niin kuin taiteilijoista, niin tässä tuli puhetta siitä, että tarvitaanko erillisratkaisuja moninaisille taiteilijoille. Niin itse asiassa taiteilijoitakin on pidetty jotenkin erityisinä, ja taiteilijoillekin on luotu erillisratkaisuja. Esimerkiksi tälläkin hetkellä taiteilijoille maksetaan työstä apurahoina, ja tämä on mun ehkä henkilökohtainen missio, mutta että mun mielestä taiteilijoille, jotka ovat saaneet korkeakoulutuksen, pitää maksaa palkkaa eikä apurahana, joka on erillisratkaisu sekin. Ja siitä erillisratkaisusta on jouduttu sen jälkeen luomaan toinen erillisratkaisu. Esimerkiksi se, että koska taiteilijoilta puuttuu palkkatyötä, niin on jouduttu luomaan ylimääräiset taiteilijaeläkkeet. Korvaamaan ikään kuin sitä, että kun taiteilijalla ei ole sitä normaalia palkkatyötä. Ja nyt sitten Suomessa, kun on tämmöinen foreign born taiteilija, joka toimii Suomessa, niin silloin on varmasti vielä vaikeampi saada sitä palkkatyötä kuin sellainen, joka osaa toimia suomalaisessa yhteiskunnassa ja on alusta asti tottunut niin kuin suomalaisessa yhteiskunnassa toimimiseen. Sen takia niin näkisin, että varmaan tosiaan tarvitaan niitä erillisratkaisuja vielä jonkin aikaa, mutta että on keskeistä, että tämä on me joka päivä arjessa huomioimme tämän moninaisen Suomen. No sitten tästä ehkä rahoituksesta vielä. Taiteilijoiden palkan maksaminen on tietysti keskeistä, mutta vastaavasti siis jos me ajatellaan yhteisöjen rahoitusta, niin meidän pitää kysyä, että onko rahoitusmallit sellaisia, että niissä on insentiiviä, koska mikään ei ehkä tapahdu itsestään.
onko rahoitusmalleissa insentiiviä, toisin sanoen arviointiperusteita sille, että ikään kuin se on insentiivi sille muutokselle. No sitten vähän tästä taiteen edistämiskeskuksen työstä. Siis meidän ihan voisi sanoa, että keskiössä on nimenomaan se taiteilijoiden toimeentulosta huolehtiminen ja myöskin tämän niin sanotun vapaan kentän yhteisöjen toiminnan tukeminen. Me tietysti toivotaan sitä, että me voitaisiin nimenomaan arkipäiväistää tässä meidän työssä, ja kun me uudistetaan taiken toimintaa, niin me oikeastaan pyritään koko aika siihen, että ne uudistukset itsessään, ne rakenteet ovat sellaisia, että ne ikään kuin automaattisesti ottavat huomioon myös sen muutoksen toisaalta, mitä tapahtuu siis taiteen sisällä. Siellä siis taiteen tekeminen monipuolistuu, huokoistuu, taiteen alojen väliset rajapinnat huokoistuu, mutta myös tämä moninaisuus ikään kuin automaattisesti se elää siellä, niin kuin, etenkin siellä niin kuin, nuoren polven toimijoiden keskuudessa. Toisin sanoen meidän omat toiveet vastaa aika pitkälle siis tämän työryhmän ehdotuksia kulttuurisen moninaisuuden valtavirtaistamiseksi, ja me pyritään toteuttamaan sitä käytännössä. Esimerkiksi seuraavilla tavoilla. Me koulutamme taiken henkilöstöä ja luottamuselimissä toimivia asiantuntijoita me ymmärtämään kulttuurisen moninaisuuden kysymyksiä, eli tämä koulutusasia. Me kohdistamme asiantuntijatyöresursseja monitaustaisten taiteilijoiden työuraa tukeviin toimiin ja edistämme heidän pääsyään ammatillisiin verkostoihin. Ja me toteutamme suomalaiseen taide- ja kulttuurijärjestelmään liittyviä neuvontatilaisuuksia. Tämä varmaan tässä kehittyy pikkuhiljaa. Marraskuun alussa Taikessa aloittaa työnsä ensimmäinen kulttuurisen moninaisuuden taideasiantuntija Koko Hubara, joka toimii täällä tänään pyöreän pöydän keskustelun vetäjänä. Ja meidän ajatuksena on muun muassa juuri se, että Koko Hubaran yhtenä tehtävänä voisi olla nimenomaan tämän työryhmän selvityksen läpikäyminen ja sitten ikään kuin ehdotusten tekeminen siis taikeelle, että mitä taike voi käytännössä tehdä näille asioille, miten me voisimme ihan käytännössä toteuttaa ja edistää asiaa. Ja Taikessa työskentelee tälläkin hetkellä siis 3 läänintaiteilijaa, joista 2 edustaa vähemmistökulttuureitamme. Ja tämän 3 läänintaiteilijan työhön sisältyy kulttuurisen moninaisuuden kysymykset. Ja sitten yksi tapa edistää asiaa, niin me olemme pyrkineet ottamaan huomioon valtion ja alueellisia taidetoimikuntia nimettäessä, että jokaisessa olisi moninaista edustusta. Taikehan ei siitä päätä, vaan taideneuvosto, mutta käytännössä siis meidän omat asiantuntijat ovat ne, jotka rakentavat sen nämä toimikuntien jäsenistön ja katsovat, että siellä on tasapainoa, siellä on miehiä ja naisia, siellä on eri taidealan ikään kuin alagenret huomioituna ja sitten tämä kulttuurinen diversiteetti. Tämä on suhteellisen hyvin onnistunut, mutta on joitakin toimikuntia, joissa on todella ollut vaikeuksia löytää sitten asiantuntijoita, esimerkiksi vaikka Itä-Suomesta, että mistä löytyy sitä diversiteettiä riittävästi. Sitten myös Taikessa tämä työ kulttuurisen moninaisuuden edistämiseksi, se on kytkeytynyt esimerkiksi tämän vuoden aikana tehtyyn kestävän kehityksen edistämiseen. Siis tämähän on yksi osa-alue sitä kestävää kehitystä. Tämän yhteydessä niin me ollaan tehty meidän kaverivirastojen, eli Museoviraston, Suomenlinnan ja Kansallisarkiston kanssa niin kuin tunnistettu tämmöistä kestävämpää toimintakulttuuria. Siinä yhteydessä myös tämä diversiteettiasia tulee väistämättä niin kuin esille. Mutta olemme osana tätä työtä niin kuin havainneet näitä kehittämiskohteita, ja sitten, jotka on hyvin samansuuntaisia kuin tässä seminaarin loppuraportissakin. Sitten yksi, millä haluamme parantaa taiken toimintaa, niin on siis se, että meidän pitäisi kehittää tätä muunkielisten taiteilijoiden sujuvaa asiakaskokemusta Taikessa. Että tällä hetkellä meillä on ollut esimerkiksi haastavaa saada englanninkielisiä hakemuslomakkeita ja niin edespäin, johtuen siitä, että meidän järjestelmät on aika vanhanaikaisia, ne ei enää niin kuin käänny tai väänny siihen niin joustavaan kuin me itse haluttaisiin. Mutta meille on tulossa siis
uusi valtionavustusjärjestelmä, joka on rakenteilla ja pitäisi tulla 2023-2024 käyttöön. Ja sitten meillä on huomattavasti paremmat mahdollisuudet myös siis ihan siihen meidän perusydintyöhön, että kun taiteilijat hakee meiltä rahoitusta, niin sitten, että se asiakaskokemus tältä erää on ainakin sitten parempi. Ja sitten meidän tietysti yhtenä tärkeänä kehittämiskohtana on virastoyhteistyö, viranomaisyhteistyö, ja siinä esimerkiksi yhteistyö vaikkapa Migrin kanssa on meillä ajatuksena, emme vielä ole kovin pitkällä, mutta kuitenkin tavoitteena se, että siellä tunnistettaisiin paremmin nimenomaan taiteilijan ammatti ja sen erityispiirteet. Eli meillä on toiveena, että tosiaan, että me saamme niin kuin moninaisten taiteilijoiden asemaa ja pääsyä palveluiden piiriin nykyistä paremmaksi. Ja haluan vielä muistuttaa tosiaan siitä, että tämän kaiken avaimena on kuitenkin se, että ihmiset on uteliaita ja niistä asenteista on kysymys, ja sitä asennekasvatusta tässä varmaankin tarvitaan. Kiitos. Good morning, everyone. Of course, it's great to be here amongst you, but good morning, everyone remotely joining us. Of course, the real magic comes from people being in the same place. So my name is Ceyda Berksoy Derbulum. I have been working as an art professional, festival programmer, creator more than 20 years, since 2015 in Finland, and I worked as an expert in this working group who prepared the report. So, well, since I'm an independent art professional who, among other things, studied business and love numbers, before my commentary on today's theme, I feel the need to say a few words concerning the recent manifesto-breaking announcements of budget cuts. Globally, cultural and creative industries, with annual revenue of $2,250 billion US, accounts for 3% of the world GDP and employ 29.5 million people, simply 1% of the world's active population. After the Asia-Pacific countries, Europe, being the second biggest economy, generates 32% of the revenues and offers 25% of the jobs globally. The United Nations declared 2021, the International Year of Creative Economy for Sustainable Development. This was motivated by the fact that human-centric, inclusive development, something the arts and culture we can do, has never been more relevant. Against this background, instead of investing in one of the most rapidly growing sectors worldwide, announcing budget cuts for the arts and culture sector is poor decision-making. So, this being said, let's get back to the topic of today, Diverse Finland. First of all, I'm delighted and honored to be invited to speak to you today and comment on our work. Pasi Saukkonen has introduced the summary and some few recommendations, the Art, Culture and Diverse Finland report. And these policy recommendations that you will see in the report are clear, specific and realistic. They aim to dismantle discrimination and reduce the inequalities of the existing system. The challenges we have been asked to solve and tackle are complex, cannot be solved from one single perspective. We need a collective vision. A vision that is not limited to the expertise of this working group alone. It is not also solvable through a homogeneous Finnish approach, like the one prevailing in the local art scene for many years. Instead, we need a vision conceived and built collectively, inclusively, including everyone. The most importantly, including those the structure has been excluding. For this reason, I would like to start
by acknowledging the contribution of the artists and cultural workers who joined us at the workshops and generously shared their lived experiences. The ideas set the ground for our report. And I would like to continue by touching upon the specific task given to our working group to enhance opportunities for persons with a foreign background to engage in professional and other artistic and cultural activities. I am one of those. Therefore, this report is personal, so is everything I will say, personal and political. The diversity and transformation work requires commitment, action, and accountability. Rita Kaivasoja and Paula Toivonen have informed us the Ministry and Taike are committed to transform the current structure. The structure fails to provide equal opportunities for many, especially foreign-born art professionals, concerning employment, artistic and professional growth. As long as foreign-born art professionals are not represented within the decision structures of arts and cultural institutions and among the cultural management elite of this country, we cannot talk about democratic participation. When the art scene is predominantly governed, created, and distributed by homogeneous gatekeepers with very few structures to empower the foreign-born population on which this society's economic future depends, we cannot talk about social justice. One of the fundamental values of our society, equality, cannot be taken for granted. I demand action. Sanna Marin Government Action Plan for Gender Equality 2022-23 report states, and I quote here, "The labor market position of women with foreign background is particularly weak. Even with good education and language skills, even after 15 years of living in Finland, they do not attain the employment rate of women with the native background." Just put this into perspective. 45% of women with foreign backgrounds are unemployed in this country. Highly educated, competent women. I demand action. I want to call out to everyone in this room, and also the ones present remotely, who has the power to recruit, invite, and engage with others for artistic work, especially those who identify themselves as women. I want you to remember this paradox. Each time you feel proud of announcing Finland as the country of gender equality, I want you to remember this paradox and reflect sincerely on your own role in building a brick wall in front of another's woman's right to work. Whenever you make a decision between the most competent and most suitable, usually selecting a Finnish person, the one that shares many similarities in thought with you, for the sake of continuing business as usual, rather than being genuinely fair and inclusive. Think about those women. Think of us, who, because of your decisions, have been forced to be economically dependent and stripped from their professional dignity in this country. On behalf of myself and my colleagues and friends, talented, competent, educated, foreign-born women, artists, and cultural professionals, I demand action. I believe in leading by example. In the present circumstances, it is the mandate of the Ministry to guide and inspire the arts and cultural sector and its operators through a good example, show the way. I demand action and accountability from the Ministry of Education and Culture, which, with its report, encourages all arts and cultural institutions of this country
to be inclusive. I demand action from everyone to rebuild an arts ecosystem where we all have fair and equal access to the information, resources, and opportunities vital to professional fulfillment and full artistic and cultural expression. In my opinion, what lies at the heart of this transformation work is finding answers to the crucial questions in which arts and cultural sector has not engaged for a long time. How do we become relevant for the Finnish society of today? And who is given a chance to contribute to the contemporary narrative of Finnish art? I would like to conclude my comment by taking this opportunity to thank every and each member of this working group who gave me hope for believing in a brighter future. I was the only non-Finnish speaking member of the working group who has been provided an interpreter. I believe that this is going to be a norm from now on for other gatherings. And I would like to say the last words: inclusion starts with action and flourishes with accountability. Thank you. Kiitos Paula ja Seida näistä sanoista. Ja nyt on kaikilla muillakin mahdollisuus kommentoida, siis sekä täällä paikan päällä että siellä kotikatsomossa. Nuura tulee eteen lukemaan kotikatsomoiden kommentteja ja Kaisa kuljettaa mikrofonia. Älkää sanoko vielä ennen kuin mikrofoni on lähellä suutanne, jotta sitten kotikatsomon ihmiset kuulee kaikki kanssa. Onko kaikki nyt näin suunnattoman yksimielisiä kaikista? Kenelläkään ei ole mitään kommentoitavaa. Hämmentävä. Ole hyvä. Hei vaan kaikille. Anna Danchev on mun nimi. Olen laulaja, säveltäjä, suomalainen, maahanmuuttajataustainen, taiteenkentän ammattilainen. Edustan uusia vähemmistöjä ja toimin musiikkikentällä Suomessa monessa eri roolissa. Puheenvuoroni on todella lyhyt. Haluan oikeasti henkilökohtaisesti kiittää teitä kaikkia, jotka olette tehneet tätä työtä tästä tekstistä, mitä täällä puhutte, ja annatte voimaa minulle henkilökohtaisesti jatkaa työtä. Kuten Jada sanoi ihanassa puheenvuorossaan, tämä on henkilökohtaista. Tämä on ihmisbisnestä. Ihmisbisnestä on se, että tehdään taidetta, joten kaikki nämä sanat koskettavat yhtä yksittäistä ihmistä, kuten minua. Kiitos. Joo, Anjoli Gryne tässä, hei. Kiitos myös. Olen ollut tämän työryhmän jäsen. Oli jo mielenkiintoinen työ, mutta joo, mä mietin näitä leikkauksia. Miten nyt tästä eteenpäin, koska tämä ei ole mitään pieniä leikkauksia. Ja mikä ovat niin kuin muutenkin taide- ja kulttuurielämä Suomessa, niin on hankalaa. Ihan ei tarvitse olla syntyperäisesti muualta kuin Suomesta, vaan se on raaka laji ja miten pärjätä. Mietin, että tämä on ehkä kysymys nyt sitten ehkä niille, jotka tietävät, että miten tämä tulee vaikuttamaan nyt taide- ja kulttuurielämään ensi vuonna ja sitä seuraavana. Ja mitkä niin kuin nämä mahdollisuudet ovat taiteilijoille toimia Suomessa tästä eteenpäin. Onko muita kommentteja? Entäs kotikatsomo? Ja siellä on Jaana. Jaana ensiksi.
Hello, everybody. My name is Jaana Simula, and I'm the managing director of Globe Art Point. And I sincerely want to thank Jada Berg-Soderblom for asking and telling us to take the action. Let's take the burden out from her shoulder and work with her, and let's do it. Hello, my name is Sepide Raho. I'm an artist and researcher. I had the pleasure also to work in Globe Art Point. I wanted to thank on behalf of myself, of all the members of the working group in Ministry, which gave me and many of my artist colleagues and cultural workers in Finland hope. I just want to ask one simple question. When realistically we will see the action plan to be implemented? When is it ready, and when can we see that it will be taken into consideration in the actions in the institutions? Thank you. Siellä takana oli. Hello, my name is Walter Fondo, chairman of African Civil Society in Finland. I also belong to other organizations like a chair as well as board member. I happen to have been in diversity in different organizations, and I've seen different walks of people. Yeah, I was so delighted to follow the lecture, especially based on the research. That finding was really rich and realistic, especially as someone talking from the background of academia as well. Which I will get the slides after that to diverse it, not only for personal understanding, but also as a matter of education, because it was really rich and realistic. So the question I just want to find out is that after conscious of the fact that Finland will no longer be as before, as a result of migration and settlement, bringing together their own culture and diversity in order to sandwich it with the already exist culture in Finland. If we grow now towards a different atmosphere whereby we have international Finland, might be Helsinki being the gateway of internationalization, the question I want to ask is that if we need other people to really make decisions so that they can talk from their different background and help decision makers to actually understand the reality and how to make precious decisions in selection, don't we feel that maybe we could have representation from different angles? For instance, nobody will live to Middle East and talk better than me from Africa. I will not talk better than somebody from Asia. So why don't we get these representatives so that they can help decision makers that, okay, this is a picture of what we are saying. Through that way, we will help to really see the connotation of diversity in reality, and the practice will be more concrete and with more enthusiasm for collective catharsis. Sorry for talking much, but that's one of the idea of an artist. Sorry. Meillä on Kaisa siellä siis tämä. Joo. Ja sitten Henri siitä heti seuraavana. Mä oon Marita Muukkonen, Artist at Risk-järjestön perustaja ja johtaja. Kommentoin muutamaa asiaa. Hienoa, että Taiteen edistämiskeskus on ryhtymässä neuvotteluihin Migrin kanssa. Ensinnäkin se, että tänne saadaan ammattitaiteilijoita, mä sanon saadaan, koska hakijoissa on hienoja ammattimaisia taiteilijoita, mutta usein täällä ei tunnusteta sitä, että taiteilijat on vaarassa, taiteilijat on vainottuja, heitä karkotetaan. Siitä seuraava kysymys, joka liittyy esimerkiksi tällä hetkellä afganistanilaisten taiteilijoiden tilanteeseen. Suomessa UM:n ja hallituksen puolelta ei ole tunnustettu sitä, että taiteilijat on vaarassa. Taiteilijat on suuri riskiryhmä EU-maista. Ranska on oikeastaan Saksan rinnalla ainut, joka tämän asian tunnustaa. Meillä on hakijalistoilla 1600 hienoa ammattitaiteilijaa. Taiteen kenttä on aktivoitunut muissa Euroopan maissa suuresti siihen avaamaan instituutioitaan. Volksbühne Saksassa, Marseissa, Mutzem, Fries,
Me oltiin käymässä Frieze residenssiinstituutiossa kulttuurikeskuksessa. He valitti, että heillä on vain 50 taiteilijaa residenssiasunnoissaan ja niin edespäin. Eli tietyllä lailla täällähän nyt leikkaukset puhuttaa ja tietysti se on ymmärrettävää, että se on se prioriteetti, mutta on muistettava, että jotta niitä ammatti-ihmisiä myöskin tänne tulee hakijoissaan, hienoja ihmisiä, on myös pidettävä rajat auki ja tunnustettava se, että taiteilijat tarvii turvaa, kun ollaan tällaisissa tilanteissa. Ja tietysti liittyen leikkauksiin se, miten Ranska, Saksa, Ruotsi on tässä tilanteessa lisännyt resursseja. Ja niistä esimerkiksi Ranskassa osa varoista suuntautuu taiteilijoille, jotka tulee muualta. Saksan UM on budjetoinut 10 miljoonaa afganistanilaisten taiteilijoiden vastaanottamiseen. Eli tietyllä lailla on muistettava se, että jotta yhteiskunta on diversi, niin tarvitaan hienoja tekijöitä muualta myöskin vielä lisää Suomen maan sisälle. Eli hienoa, jos olette ryhtymässä Migrin kanssa neuvotteluihin, sitä tarvitaan tällä hetkellä. Kiitos. No hei, kiitoksia. Lyhyt esittäytyminen. Henri Terho, Taiteen edistämiskeskus, 1.11. lähtien taiteen tukemisen päällikkö. Tämä on varmaan ensimmäinen julkinen puheenvuoro tästä roolista, mitä mä tässä tilaisuudessa nyt käytän, niin sikäli pulssi kiihtyy hetkeksi. Mutta mä ajattelin, että tämä naapurikysymys tässä käytävän toisella puolella ansaitsee ehkä pientä pohdintaa ja vastauksen siitä, miltä tämä leikkaustilanne näyttää jotenkin sinne lattiatasolle vietynä siihen, että miten taiteen minä hidastan tahtia, pahoittelen. Arjen inkluusio-kommentti tässä vaiheessa, niin otan tämän huomioon. Eli tämä leikkaus, joka tällä hetkellä häämöttää ensi vuoden määrärahoissa, tulee Taiteen edistämiskeskuksessa kohdentumaan aika monen sellaiseen instrumenttiin, joka käsitellään niin sanotun vertaisarvioinnin periaatteella. Eli toimikunnissa työskentelevät taiteilijajäsenet arvioivat hakemuksia ja pohtivat sitä, millä tavalla leikkauksetkin näkyvät siellä käytännön arjessa ja päätöksissä. Ja jo heti ensimmäisten kommenttien jälkeen tuntuu päivän selvältä, että siellä nämä toimikunnat kollektiivisesti joutuvat pohtimaan aika paljonkin uudella tavalla, uudelta pohjalta sitä, minkälaiset asiat ovat tällaisessa tilanteessa kaikkein tärkeimpiä ja mihin tulee todella kiinnittää huomiota ja missä se vastuu oikeasti lepää siellä kollektiivisessa päätöksenteossa. Ja olettaisin, että kun me siirrymme kohti päätöksentekoa tämän nyt käynnissä olevan hakukierroksen osalta, niin siellä tullaan käymään paljon perusteellisempiakin keskusteluja siitä, että miten todella tällaisessa tilanteessa täytyy muistaa säilyttää sellaisia, mitkä ovat todella kriittisiä tälle yhteiskunnalle ja tälle taiteilijakentälle. Se toinen kommentti, mikä liittyy tähän akuuttiin tilanteeseen, on se, että nythän me olemme olleet huolestuttavien määräraha-asioiden äärellä, mutta ehkä tässä on kohtuullista myös muistuttaa sitä, että kaikki ei kuitenkaan ole nyt tässä kohtaa tässä samassa kuopassa. Eli meidän taiteilija-apurahajärjestelmämmehän näyttää olevan tässäkin tilanteessa turvattu. Eli ensi vuodelle se 545 taiteilija-apurahaa on taas tiedossa ja päätökset ollaan tekemässä ensi vuonna. Ja pitkällä perspektiivillä voi analysoida, että taiteilija-apurahajärjestelmä on pikkuhiljaa koko ajan paremmin ja paremmin tunnistanut erilaisia monikulttuurisuuteen liittyviä elementtejä ja aspekteja. Tavallaan tunnistetaan koko ajan hieman paremmin eri taustaisia taiteilijoita. Ja se näkyy siellä päätösluetteloissa yhä paremmin. Ja se on ehkä olennainen osa sitä inkluusiota siellä taiteen rahoituksen kentässä, että siellä on koko ajan enemmän ja enemmän myös ulkomaalaistaustaisia taiteilijoita, jotka saavat sen perustoimeentulonsa meidän taiteilija-apurahajärjestelmässä. Ja siinä mielestäni liikutaan siinä kaikkein oleellisimmassa kysymyksessä, miten niissä päätöksissä osataan arvioida ja tunnistaa ne hakijat oikein. Kiitoksia. Mun täytyy olla julma ja siis tästä varmaan olisi paljon vielä keskustelua. Jatketaan lounaalla ja jatketaan pienellä välillä, mutta Riitta Kaivosoja vielä, jos sanoo viimeisen sanan ja sen jälkeen mennään käymään pienellä huilauksella. Joo, kiitos kovasti mahdollisuudesta. En nyt viimeistä sanaa varmaan välttämättä ole sanomassa, mutta siis kun kysyttiin nyt tästä leikkausten vaikutuksista, niin meillähän on Suomessa valtion kulttuuribudjetti. Meidän täytyy muistaa nyt siis tämä kulttuurin rahoituksen rakenne,
että enitenhän rahoitusta kulttuurille ja taiteelle Suomesta tulee pääsylippuina ja ostettuina tuotteina. Eli me kuluttajat rahoitamme eniten kulttuuria. Toisella sijalla on kunnat. Kunnat rahoittavat enemmän kulttuuria ja toimintaa Suomessa kuin valtio, ja kolmannella sijalla on valtio. No, valtion kulttuuribudjetti on kaiken kaikkiaan, ja tämäkin on vähän semmoista suhteellista, vähän vajaa 600 miljoonaa euroa vuodessa, mutta tämä on tosi hankala keissi ikään kuin, koska ei Euroopan tasollakaan, vaikka pitkään on pyritty saamaan selvyyttä, että miten näitä kulttuuribudjetteja niin kuin verrataan, niin ei ole onnistunut, koska esimerkiksi Suomessa siihen kulttuuribudjettiin ei liity esimerkiksi koulutukseen liittyvät euromäärät. Siihen ei kuulu myöskään esimerkiksi kirjastojen rahoitus, joka nykyisin on osana tuolta yleistä kuntien valtionosuutta tai kuntien kulttuuritoiminnan valtionosuudet, mutta se osa, joka on nyt opetus- ja kulttuuriministeriössä, niin se on semmoinen vajaa 600 miljoonaa euroa. Ja siitä on perinteisesti tullut puolet Veikkauksen tuotosta, eli meidän kansallisen monopolina toimivan rahapeliyhtiön tuotosta, ja se tuotto on nyt sitten dramaattisesti laskenut. Et se oli vielä yli miljardi vuosina 2016 eka kertaa ja vielä vuoteen 2020, mutta silloin itse asiassa vuoteen 2019 se oli yli miljardi yhteensä. Silloin meillä oli aikanaan myös Raha-automaattiyhdistys ja Fintoto niin kuin omina yhteisöinä. Näin 3 yhteisön yhteinen tuotto oli miljardi. Nykyisin ne on sulautuneet tähän Veikkaus Oy:hyn, eli meillä on vain yksi yhtiö, joka järjestää Suomessa rahapelejä, eli Veikkaus, ja se tuotto tosiaan oli vielä vuonna 2019 yli miljardi euroa. Se laski tosi paljon, monta 100 miljoonaa euroa vuonna 2020 tämä tuotto, ja valtio on kyllä kompensoinut kovasti sitä tuottoa, eli tuoton laskua, eli tänä vuonna se on ollut melkein täyskompensaatio, ja ensi vuonna se kompensaatio on 330 miljoonaa euroa, ja vuonna 2023 306 miljoonaa euroa, eli monta 100 miljoonaa euroa on kompensoitu sitä alenevaa tuottoa, mutta se kompensaatio ei ole ensi vuonna enää täysi. Ja se pienenee hiukan sitten vuoteen 2023. Ja tästä nyt aiheutuu sitten tämä ongelma, ja tämä on puoleen tätä valtion kulttuuribudjettia kohdistuvaa ongelma. Et siellä meillä on paljon toimintoja, joita ei leikata. Täällä todettiin jo nämä lakisääteiset taiteilija-apurahat ja sitten myös kuvataiteen näyttöapurahat. Niihin ei kohdistu leikkauksia. Siellä ei valtionosuustoimijoiden toimintaan kohdistu leikkauksia. Siellä on taiteilijaeläkkeitä ei leikata ja monia muitakin kohteita, joita ei leikata. Mutta sitten siellä me joudutaan leikkaamaan tosiaan, tai ollaan suunniteltu, miten ne leikkaukset toteutuu sitten ensi vuonna. Ja siellä on erilaisia, me ei ole tehty juustohöylällä sitä suunnitelmaa, vaan siellä on myös näissä rahapelitoiminnasta rahoituksensa saaneiden osaa ei leikata ollenkaan, osa poistetaan kokonaan rahoituksen piiristä, osa leikataan 50%, osa 25%, osa yleinen leikkaus on 15%, sitten siellä on pienempiä 3, 4, 7% leikkauksia. Ja tässä niin kuin todellisuudessa me nyt olemme. Ja tietenkin nyt kun tämä tuli julki, tiistaina oli iso tilaisuus ministeri Kurvisen johdolla, niin nyt tämä keskustelu sitten on alkanut, ja se on oikein hyvä että keskustellaan kulttuurin rahoituksesta ja miten sitä pitäisi kehittää. Sehän on siis, tämä kokonaisuus on osa hallituksen esitystä eduskunnalle ensi vuoden talousarvioksi. Ja sitten, että parhaillaan siellä sitten valiokunnat, erityisesti valtiovarainvaliokunta ja sivistysvaliokunta sitten tätä budjettia käsittelevät eduskunnassa. Päätös saadaan eduskunnasta sitten joulukuussa, perinteisesti aina niin kuin jouluviikolla tai edellisellä viikolla. Eli sinne saakka sitten, silloin se päätös on sitten tehty. Ja nythän hallituksessa on täydentävän talousarvioesityksen laadinta myös nyt vielä vireillä, että katsotaan nyt tätä syksyä sitten, mutta että tämä on se kokonaistilanne. Kiitos.
Kiitoksia. Näissä tunnelmissa lähdetään jalottelemaan 10 minuutiksi. Tullaan takaisin 11:42. Jatketaan iltapäivän ohjelmaa. Meillä on tässä vielä mielenkiintoinen kakku ennen lounasta käsillä. Saanko pyytää paikan päälle toimittaja, kääntäjä, kirjailija ja kohta tulevan kollegani Koko Huparan? Ole hyvä. Jatketaan siis pyöreän pöydän eli 3-4-mallisen systeemin kanssa. Mulla on tämmönen. Kuuluuko hyvin? Hyvä. Mulla on tämmönen Madonna. Mä ehkä laulan. Ei mä laula oikeasti. No niin. Tervetuloa tähän osioon nimeltä Pyöreän pöydän keskustelu, jonka Maikki kylläkin pointtasi hyvin, että onkin 4-muotoisen pöydän keskustelu, mutta se ei varmaan haittaa. Mun nimi on siis Koko Hubara, on kirjailija ja toimittaja. Ehkä tunnetaan parhaiten Ruskeat tytöt median perustajana ja sitä kautta olen Suomen ensimmäinen ei-valkoinen päätoimittaja vuodesta 2017. Siis on tämmöinen ensimmäinen asia tapahtunut Suomen historiassa. Sitä myöten tietenkin haluan kiittää näitä edeltäviä puhujia näistä tärkeistä pointeista. Nehän on siis monille meistä henkilökohtaisia, ei pelkästään työelämään, vaan myöskin ihan henkiin jäämiseen ja olemassaoloon liittyviä kysymyksiä, joita ei voi niin kuin sulkea tähän niin kuin, vaan tähän niin kuin kulttuuri- tai taidekentälle. Täällä puhuttiin paljon ulkomaalaistaustaisista ja maahanmuuttajista ja maahanmuuttajataustaisista ihmisistä, mutta näillä nykyisillä tilastomenetelmillä niin mä olen esimerkiksi ihan täysin syntyperäinen suomalainen. En ole valkoinen suomalainen, olen ruskea ihminen ja rodullistetuksi usein tuleva ihminen. Ja, sitä kautta niin kuin yksi semmoinen lisäpalanen tässä keskustelussa tänään toivottavasti. Mutta joka tapauksessa tänään ei ole mun luento aiheesta ruskeus, vaan tässä on tulossa kohta mahtava porukka asiantuntijoita. Meillä on tunti aikaa. Kukin heistä esittää ensin tämmöisen avauspuheenvuoron noin 5 minuuttia. Sitten keskustellaan pikkasen tästä raportista ja sen herättämistä ajatuksista ja siitä, että miten nyt sitten me kaikki ihmiset voidaan yhdessä tästä mennä eteenpäin. Ja sitten loppuun toivottavasti ehditään vielä ottaa muutama yleisökysymys tai kommentti. Joten saanko kutsua tänne nyt meidän keskustelijat? Ottakaa ihan vapaasti paikka. Siellä on 6 upeata tyyppiä, jotka saavat siis itse esitellä itsensä ja organisaationsa. Ja ottakaa vettä matkalla. Mennään ihan järjestyksessä sillä tavalla, että aloitetaan vaikka tästä suoraan mun vasemmalta. Keitä olette ja mitä teette ja mitä jotain ensitunnelmia. Mennään sitten syvemmin keskusteluun siitä, että mitä tämä raportti ja tämänpäiväinen keskustelu teissä herättää. Go ahead, Ruby. So shall I start then Yes, with what I have please. to say? Okay. Good morning, everyone. My name is Ruby. I'm the chairperson of Globe Art Point. All the views that I discussed today are the views of Globe Art Point, not mine personally, maybe a few lines here and there. But Globe Art Point exists to advocate the rights of foreign-born professional artists and cultural workers who have made Finland their home. GAP is an umbrella organization, and our members are art and cultural institutions that consist of foreign-born artists and cultural workers. GAP works on 3 main pillars: GAP Advocacy, GAP Info, and GAP Lab. Through our advocacy work, we are an active part of cultural and political decision-making and development processes in Finland. Through GAP Info, we collect,
mediate and distribute information, and finally, through Gap Lab, we develop and sustain bridges between artists and cultural workers, as well as art and cultural institutions in a real-life setting. Gap worked extensively in the making of the Art, Culture and Diverse Finland report for 1 year. Our previous board, led by Cheda, who spoke so beautifully earlier today, dedicated a lot of time and effort in various stages of the report making. This project involved the entire GAP board as well as the GAP team. Our association was instrumental in distributing information about the 3 thematic workshops to foreign-born artists and cultural professionals. The final report was also disseminated by us to the Finnish arts and culture community. Our vision for the next 2 years is to focus on employment and professional development within the arts and culture sector. As the report mentions, art and cultural organizations should identify, acknowledge, and actively eliminate discriminating structures and recruitment practices. Art and cultural professionals who have moved to Finland already have much knowledge and skills when they arrive. However, we believe that conditions should be created for improving the knowledge and skills required for work and career advancement. Keeping this in mind, Globart Point is producing a 2-day-long art conference in 2022. The GAP Art Summit aims to create a dialogue between all actors of the Finnish art and culture sector. The event focuses on career development, self-empowerment, and community building. The event will have a series of panel discussions, workshops, where every person participating will be able to engage, learn, and even contribute their ideas back in this forum. We look forward to meeting you all on 21st and 22nd April 2022 at the GAP Art Summit to be held at Lukan, Helsingfors. Thank you. Hei vaan kaikki, mä olen Reetta Hautamäki Suomen elokuvasäätiöstä. Mä olen säätiön viestintä- ja tutkimusosaston päällikkö. Mä voin ihan nopeasti kertoa, mitä säätiö tekee, jos ei se ole kaikille vielä ihan tuttu toimija. Eli elokuvasäätiön tehtävänä on tukea ja edistää suomalaista elokuva-alaa. Se tarkoittaa sitä, että me jaetaan veikkausvoittovaroista tulevaa tukea elokuvan käsikirjoittamiseen, tuottamiseen, niiden esittämiseen ja levittämiseen. Eli ihan elokuvateatterin toimintaan ja niiden laitehankintoihin, kulttuuriviennin hankkeisiin, kaikkeen tällaiseen tarpeelliseen. Tämän lisäksi me vastataan aika pitkälle myös suomalaisen elokuvan kansainvälisestä festivaalilevityksestä ja tietenkin promotoidaan suomalaisia elokuvia ja niiden tekijöitä kansainvälisesti. Näiden lisäksi tietenkin säätiö kerää tosi paljon tietoa elokuva-alan toiminnasta, eli tilastoidaan ja tutkitaan ja sitten pyritään viestimään mahdollisimman aktiivisesti niistä laajalle vastaanottajakunnalle. Ja totta kai julkisen rahan jakajana säätiöllä on velvollisuus huolehtia siitä, että meidän suomalainen elokuva heijastaa yhteiskuntaa juuri sellaisena, millä se näyttäytyy. Eli kaikille erilaisille yleisryhmille löytyy samaistuttavaa sisältöä ja että kaikilla on yhtäläiset mahdolliset päästä kertomaan niitä omia tarinoitaan elokuvan muodossa, että niitä ei kerrota kenenkään puolesta, vaan tekijät pääsee itse sitten niitä tarinoitansa kertomaan. Ja lyhyesti elokuva-alan moninaisuustoimista näin laajemmin voin sanoa sellaista, että keskustelu sanotaan Euroopan tasolla moninaisuudesta on nyt niin kuin aktivoitunut viimeisen parin vuoden aikana, että sitä ennen keskityttiin aika pitkälle, kun puhuttiin tasavertaisuudesta, niin nimenomaan sukupuolten väliseen tasa-arvoon, mutta nyt se keskustelu on laajentunut koskemaan just kaikkia aliedustettuja ryhmiä. Ja toimiinkin on ryhdytty, että tänä vuonna on muun muassa perustettu Euroopan laajuinen New Dawn-rahasto, jossa Suomen elokuvasäätiö on myös mukana, joka auttaa elokuvan tekijöitä verkostoitumaan. Voitko puhua vähän hitaammin? Sori. Joo, mulla on tapana pistää nauha päälle ja vaan papattaa läpi, niin hidastan puhettani. Joo, eli tosiaan tämmöinen Euroopan laajuinen New Dawn-rahasto on perustettu ja heidän tarkoitus on auttaa elokuvan tekijöitä verkostoitumaan ja sitten edistämään omia projekteitaan aina tuotantoon asti. Ja he myös ihan konkreettisesti rahoittaa näitä tuotantoja, eli tavoitteena on noin 5-10 tuotantoa laittaa eteenpäin vuosittain, joissa joko ohjaaja, käsikirjoittaja tai tuottaja on jostain tämmöistä syrjintää kokevasta ryhmästä. Että tämmöisiä askelia on Euroopan tasolla ja otettu, ja myöhemmin keskustelussa voin sitten kertoa vähän tarkemmin, mitä elokuvasäätiöllä ja Suomessa ollaan asian eteen tehty. Kaikille, mä oon Elina Anttila, Suomen kansallismuseon ylijohtaja, ja kysyn nyt vielä Kokolta, että onko tarkoitus nyt vain esittäytyä ja sitten palataan näihin meidän laajempiin näkymiin puheenvuoroina. Esittäytyä
päättyä ja jos haluaa jotain pientä sanoa, mutta mennään sitten syvemmin kohta asioihin. Joo. Suomen kansallismuseon näkökulmasta tietysti puhun myös ylipäätään museokentän näkökulmaa tässä tilaisuudessa ja kulttuurihistoriallinen museo ja taidemuseo on tietysti toimijoina osittain samantyyppisiä, osittain erilaisia. Täällä on tänään paljon puhuttu taiteesta ja taiteilijoista, mutta sitten koko tämän kulttuurin näkökulmasta ja myös kulttuuriperinnön näkökulmasta haluan tänään käyttää puheenvuorojani. Museovirastohan on Suomen kansallismuseon katto-organisaatio ja teemme paljon yhteistyötä koko museoalan kehittämiselle ja niistä asioista sitten varmaan lisää kohta. Kiitos. Hei kaikki, mun nimeni on Aleksi Malmberg. Musta tänään oli tosi painokkaita, vahvoja ja tärkeitä puheenvuoroja ja erityisesti haluan myöskin kiittää työryhmää tästä raportista, joka on selkeä ja konkreettinen ja muutokseen johdattava, koska meillä on aika paljon työtä edessä. Olen itse siis työskennellyt taiteen ja kulttuurialalla moninaisissa tehtävissä, ennen kaikkea vapaalla kentällä, festivaaleilla, ja sitten viimeiset 4 vuotta ennen nykyistä tehtävää niin Suomen Benelux-instituutissa Brysselissä suomalaisten ja Benelux-alueen taiteilijoiden vuorovaikutuksen vahvistamiseksi. Ja nykyään mä toimin Helsingin kaupunginorkesterin intendenttinä. Ja tässä ominaisuudessa olen toki moninkertaisesti niin henkilönä kuin edustamani organisaation näkökulmasta etuoikeutettu. Myös koska koko sen länsimaisen taidemusiikin juuret, DNA ja identiteetti lähtee niin kirkollisen kuin poliittisen ylimystön, hovien ja eurooppalaisen valkoisen perinteen juurista. Ja meillä on niin kuin, sitä historiaa on paljon käsiteltävänä. Ja uskon, että meillä, joilla on enemmän mahdollisuuksia, on myöskin isompi vastuu sen käsittelemisessä. Sen takia me ollaan esimerkiksi aloitettu vuosi sitten Historian unohtamat orkesterimusiikit-hanke, jossa halutaan katsoa uudestaan sitä perintöä, joka on jäänyt kuulematta tai näkemättä, tai niitä ihmisiä, jotka ovat jääneet hiljennetyiksi syystä tai toisesta. Meillä tarkoitus on puhua moninaisuudesta eikä tämän viikon leikkauksista, mutta se liittyy aiheeseen siksi, että tuntuu erityisen kivuliaalta VOS-laitoksen edustajana, että nämä leikkaukset tai tämä esitys kohdistuu nimenomaan muihin kuin esimerkiksi VOS-toimijoihin. Et jos viedään saavutettavuustyöltä tai vaikka pienlevikkisen kirjallisuuden tai kulttuurilehtien tekemiseltä rahoitusta ja isoimmat laitokset jätetään leikkausten ulkopuolelle, niin se pelkään syventää sitä juopaa entisestä ja tekee meidän kaikkien tärkeästä työstä tämän moninaisuuden eteen entistäkin vaikeampaa. Monilla kulttuurilaitoksilla on vielä paljon opittavaa ja niin kuin ymmärrystä lisättävänä, ja me ollaan aika hitaita, täytyy tunnustaa monissa asioissa. Ja me tarvitaan myöskin kirittäjiä, ja me tarvitaan sitä niin kuin uudenlaista yhdessä tekemisen tapaa. Ja sen takia nämä leikkaukset on huolestuttavia. Ja myöskin tämän raportin hengen vastaisia. Nyt olisi hihojen käärimisen tekojen aika, niin kuin Zeida hyvin totesi. Yksi osa sitä työtä on esimerkiksi meillä Helsingin kaupungin kulttuuri- ja vapaa-ajan toimialalla nyt aloitettu palvelustrategiatyö, joka on ehkä vähän samantyyppinen kuin nyt tämä OKM:n toimenpideohjelma, jota tämän raportin myötä ruvettiin tekemään. Ja siinä mä olen myöskin mukana tämmöisessä moninaisuusteemaryhmässä, jota Katja Suomalainen-Pedrosa vetää. Voidaan ehkä siitä puhua vähän enemmän, mitä sieltä on noussut esiin. Ja toivon, että tänään myöskin niin kuin näistä haasteista, niitä karttamatta, niin pidetään jollakin tavalla mielessä ja tavoitteena semmoinen isompi tulevaisuuden kuva, joka olisi kannatettava ja yhteisesti jaettu. Sain olla Helsingin taide- ja kulttuurivisio 2030 työryhmää vetämässä Pasi Saukkosen ollessa ohjausryhmän jäsenenä luotsaamassa fiksuisin päätöksiin. Musta siellä puhutaan moninaisuudessa siinä visiossa useammasta kohtaa. Ja 2 tärkeintä asiaa musta sieltä on toisaalta ensinnäkin se näkökulma, että meillä ei toivottavasti enää 2030, toivottavasti ei enää paljon aikaisemminkaan ole tilaa rasismille, syrjinnälle, epäyhdenvertaiselle kohtelulle Suomessa ja Suomen kulttuurielämässä.
Ja toinen näkökulma on se, että ihan jokaisella helsinkiläisellä, ehkä ihan jokaisella suomalaisella, uussuomalaisella tai tänne muuttaneella tai täällä käyvällä olisi mahdollisuus tulla kuulluksi ja nähdyksi, osallistua ja kokea yhteisyyttä ilman vaatimusta samanlaisuudesta. Kiitos. Hello, my name is David Kozma. I'm here to represent New Theatre Helsinki project. I'm really sorry, I'm very bad in these discussions and I'm very emotional. I would like to talk a bit more a bit later, but now because we've been talking so much about budget cuts and we are here because of this report, I would like to remind that it would be good to talk more on the report and on the cultural diversity, and then also at the lunch maybe we could talk more about the budget cuts. Because if we have to talk about budget cuts, we could point out that there was this discussion last year when the report has came out that the ministry was proposing to the government to put 1.5 million euros to implement the findings of the working group, and it was kind of the first thing what was cut out in the discussions the government was talking when they were setting up the budget for 21. So that's it for about the budget cuts, and let's hope we can talk more about cultural diversity. Thank you. My name is Arlene Tucker, and I have long black hair past my shoulders, dark eyes, freckles that cover my face and especially across my nose, and I'm wearing a floral shirt with blues, reds, and greens. So I'm here as part of Culture for All Service, and I'm an artist, educator, and diversity agent. And we have many diversity agents and diversity trainers in the audience today. And the first group of 11 diversity agents in Finland graduated in 2019. And the course debuted in the same year and was part of the Avaus projects happening between 2017 and 2019. These were run by Culture for All Service in cooperation with Globe Art Point and the Center for Cultural Policy Research Kupare. The aim of the project was to support the equal participation of non-Finnish born cultural workers and artists in the Finnish arts and culture sector. And I'm so happy to have been part of the first diversity agent course in 2019, and currently I'm the coordinator for the Diversity Agent 2.0 course. Diversity agents support and facilitate the implementation of anti-racist practices into the workplace, in the art and culture sector, as well as in daily life. We do this through consultancy work and giving lectures and workshops, as well as through our own work, expertise, and artistic practice. So, for example, diversity agents can help in the development of an organization's equality and non-discrimination plan. Our diverse backgrounds and artistry strengthen the extensive network we are able to reach because we have the knowledge as to how to speak with one another and understand each other. Having tools as to how to address and create space for change and accountability is one way to work towards an anti-racist agenda. In the Diversity Agents 2.0 course, we provide the space and opportunity for 10 participants working as artists and culture workers to strengthen and advance their anti-racist practices. We've been doing this by having active dialogue with guest speakers in the field, and as we hold lectures and seminars and workshops, and also the participants will facilitate an online clinic with an arts and culture organization based in Finland. So this will give them practical tools and experience on how to work with different organizations when supporting them on building
in anti-racist practices into their office and community. By creating a mutual space, a mutual safer space, challenges can be addressed, and the willingness to be accountable will be more in place. From here, the diversity agents will have their unique voice heard, as well as develop their technique on how to support the collective us in creating a more diverse, inclusive, equitable, and accessible society. The program is to hopefully allow everybody to take part in culture on their own terms, whether they are in the audience as a cultural worker or as an artist. In addition to understanding DEI concepts, the work also involves recognizing one's own biases, how we make assumptions, what our needs are, what our feelings are. As our awareness grows, I feel that we can be more empathetic, understanding, and build an accountability with our choices and actions. I believe that everybody needs to do the work. A lot of work to be done in order to build a more equitable society and to stop structural racism. Working with other diversity agents and my colleagues at Culture for All Service, I felt personally very welcome, and everybody's coming from a place of wanting to grow and co-create. So this is the first step when tackling structures and ideologies that are painful and uncomfortable. Thanks. Kiitos kaikille napakoista avauspuheenvuoroista. Ja kiitos oikeasti munkin puolesta vielä sille koko työryhmälle. Siis se raporttihan oli harvinaisen selkeä ja se ei pitäisi olla niin kuin kauhean vaikea siirtyä niistä sanoista tekoihin. Joten mennään siis siihen nyt suoraan. Elikkä mitä ajatuksia tämä nyt herätti tämä raportti? Mitä te ajattelette yhtäältä, niin kuin, että mitkä siellä oli sellaisia asioita, joihin on helppo lähteä vaikka heti edistämään käytännössä, suoraan vaikuttamaan ihmisten elämiin, ja mitkä sitten ehkä on niitä haastavia kohtia, joihin ehkä tarvittaisiin vielä jotain niin kuin lisää. Oli se sitten minkälaisia resursseja muitakin kuin ehkä taloudellisia, niin niitä niin kuin esteitä vielä, mitä näette, että on. Ja mä ajattelen, että tässä kohtaa voi olla sellainen suht vapaa tämä keskustelu. Joku voi aloittaa sieltä ihan reippaasti ja jatketaan sitten, ja jos tulee hirveä debatti, niin mä jaan täällä sitten puheenvuoroja. Mutta kuka haluaa aloittaa kertomalla oman? Anna mennä. Kerron mielelläni. Mä ajattelin tämän koko otsikkoakin tässä paneelikeskustelussa sitä, että mitä on tehty kulttuurilaitoksissakin ja meidän alalla. Ja kyllä museokentällä niin paljon on asioita koko ajan tehty. Ja Pasi tuossa aikaisemmin mainitsi sitä, että niin kuin kulttuurilaitokset on hitaita. Ja näin se varmasti on, että monet näistä kysymyksistä hän on ollut meillä keskustelussa jostain 1980-luvulta asti tähän niin kuin moninaisuuteen liittyen. Ja sitten se, että miten me opitaan toimimaan sen kanssa, niin siinä tosiaan on niin kuin mennyt aika paljon aikaa. Että mun mielestä nämä viimeiset vuodet on juuri sellaisia, jolloin se näkyy ihan arjen työssä tosi voimakkaasti, se moninaisuuden niin kuin huomioiminen. Tietysti mulle niin kuin tämän alan näkökulmasta niin maahanmuuttajat ja ulkomaalaistaustaiset taiteilijat tai toimijat niin on osa sitä isoa moninaisuutta, joka liittyy oikeastaan kaikkeen meidän työhön. Ja nyt sitten jos ajattelee museoiden työtä, jonka ytimessä on niin kuin kulttuuriperinnön säilyttäminen ja samalla kulttuuriperinnön määrittely, siis esittämällä ja valitsemallahan me määritellään sitä kulttuuriperintöä, niin siinä tietysti se moninaisuus on ihan siellä sydämessä ja nyt miten tänä päivänä sitten on yhä vahvemmin otettu se huomio, että meillä on vaikkapa museoiden tallennustyöjakoa, jossa sitten tavallaan erilaiset kulttuuriperinnön niin kuin yhteisöjen näkökulmat ja erilaiset kulttuuriperinnön osa-alueet tulee niin kuin kattavasti Suomessa huomioitua, niin se on tärkeä asia. Ja sitten arjen työssä yhä enemmän ja tänä päivänä tosi vahvasti se, että sitä tehdään niin kuin yhdessä kaikkia niitä kulttuureja tai kulttuurisia piirteitä tai yhteisöjä edustavien henkilöiden kanssa. Eli tämä niin kuin osallisuus,
on ymmärretty ja sitä noudatetaan työssä yhä vahvemmin. Ja meillä on paljon esimerkkejä tästä. Nyt vaikkapa Suomen kansallismuseossahan me tehdään jatkuvasti yhteistyötä, vaikkapa romanikulttuuria tallennetaan ja esitetään romanien kanssa. Tai nyt me ollaan tehty saamelaisten kanssa yhteistyötä siinä. Ja tietysti sitten tämä ulkomaalaistaustaisten niin kuin integroituneen Suomeen tarkoittaa museoissa aika paljon juuri tämmöistä yhteistyötä, mitä tehdään. Ja haluaisin ehkä siinä yhteydessä sitten myöskin puhua tavallaan siitä, että tuolla raportissa, mikä on jollain tavalla niin kuin helposti tai läheltä otettavissa museotyöhön, on tämä kotoutumiseen liittyminen museokentällä. Että jonkun verran museot ovat varmasti kotoutumisprosesseissa mukana, mutta näkisin, että siinä on varmasti vielä paljon enemmänkin potentiaalia. Ja se kotoutumisen, niin kuin mitä kaikkea siinä tarvitaan, mitä kaikkea siinä tapahtuu, niin aika paljon kysymys on esimerkiksi siitä, että mehän ei ainoastaan ikään kuin kotoutumistyötä tehdä kotoutujien kanssa, vaan koko sen yhteiskunnan kanssa, johon kotoudutaan. Ja sitten siinä yhteiskunnassa esimerkiksi ihan yksinkertaisesti tieto ja sivistys muista kulttuureista on äärimmäisen tärkeää, ja museoilla on tärkeä rooli sitä tuoda sitten esille. Sellaisia mielenkiintoisia kysymyksiä, mitä itse olen ajatellut, kun väestö prosentuaalisesti monimuotoistuu, nimenomaan nyt tämä niin kuin maahanmuuton ja ulkomaalaistaustaisen vähemmistön lisääntyminen tässä suhteissa, vaikkapa nyt Helsingin alueella on todella voimakasta ja isoa, niin jos me kansallisena kulttuuriinstituutiona niin toimitaan ikään kuin taustoittajana, että me annetaan ihmisille niin kuin mahdollisuus löytää oma kulttuuriperintönsä. Nythän meidän työssä kaikkien täällä olevien henkilöiden kulttuuriperintö ja taustahan ei ole enää täällä. Eli meidän täytyy ymmärtää, miten museoissa mahdollistetaan se kulttuuriseen omaan taustaan niin kuin yhteyden saaminen myös silloin, kun se tausta on jossain ihan muualla globaalisti ja niin kuin sijaitsee muualla. Että tällaiset kysymykset mun mielestä pohdituttaa meitä museoissa ja me aktiivisesti niitä pohdimme ja myös toimimme niiden asioiden edistämiseksi. Heilutteliko David ja sitten Aleksia? I would like to tackle a little bit what Pasi was saying about the 90s, and we should be thankful that Finland was very much reacting to the fact that immigration and another kind of wave of new people were arriving to Finland, and Finland has reacted to it. But I think that is a very problematic moment, because Finland was in a full crisis. It was going through an economical crisis, and all the immigration policy was built on this crisis. So I would say that all the basis when we are talking about immigration and immigration policies, it's a crisis moment, and all the things that were put in or developed at that moment were to kind of face and to include in that crisis. And from that moment, we always build on that like not healthy base. And if we want to step forward, we should have a moment zero. And I think this report could give us a moment zero, at least in cultural field, to go back and see what has happened, and also how we can go from here on, because there is a lot of dirt came up from the 90s until here. There is a lot of mistrust from both sides, a lot of discrimination, a lot of exclusion, but still, funny enough, we are talking about taiten moninaisuus and kulttuurinen moninaisuus and kielisen moninaisuuden edistäminen and this kind of stuff. We are in a two official language country, and still these two languages are not cooperating. They are like two different entities. And I'm talking with two Finnish citizens. One is a Finnish speaker, the other one is Swedish speaker, and they are speaking English between each other because they don't speak each other's language. And I think here is that if this is the base, then how me coming from Romania or Jada from Turkey could participate in this, that the two citizens of the basic citizens of this country, they can't communicate between each other. They have to have a third language.
And I think here we should be very honest. That in this room probably all we agree that cultural diversity and the fast change of the society is a fact, and we have to react to that. But when we step out from this room, does it care anybody about it? Is it in the Ministry of Economy somebody who will state that, hey, wait a moment, that 1.5 million, it is important thing to go forward in this issue? There is nobody, because everybody, it will be the Finnish or the Swedish. I've been talking with somebody from the Ministry of Economy. They said there is no foreign speaker a person working there. There was maybe one practitioner 5 years ago. Who will represent or who will put to the table that, wait a second, ho. Before cutting, what do we cut? We are talking about sustainability, but we don't invest in that sustainability. We are all a project grant country. Everything, it's 1 year, half a year, 3 months, 2 months, 2 years. How do you want to get forward? We want to get forward with 2 months project grant, 10 euros, and we expect that this will gonna be diamond. If we want something, we have to invest in it. And we have to have the trust that this thing, it's not coming back in 10 days. It will gonna come back in 10 years. But this country, if we want to develop forward, and as Eric was saying now in the break, that if we want to have an economical growth, we have to have more people here. We have too little people in this country. And you want or not, you like it or not, you can hate me, you can come and beat me up in the lunch. I'm out there. This is a reality, and you can't ignore that. That still we are having in these reports and in Pasi's beautiful dia, word migrant. People are to settle. We are not. This is not a perpetuum mobile that people are just hanging out until the end of the world. No, when people are moving, they will gonna stop, and we have to recognize that stop. It means that they are going to be here, and you can't ignore this relocation of people. That's it. Meillä on reilu 10 minuuttia aikaa ennen kuin tulee keskustelu tai yleisökysymykset, eli mennään eteenpäin. Kiitos. Kiitos, se oli tosi tärkeä ja vahva puheenvuoro. Mä nostan siitä erityisesti esiin sen ajatuksen momentit Zerosta, joka tuntui tärkeältä. Ja myöskin sen sun pointin, että me ei voida vaan jatkaa 2 kuukauden tai 4 kuukauden tai puolen vuoden projekteilla. Ja se on myöskin se, mistä tämä raportti mun mielestä puhui, ja mikä oli tämän yksi tärkeimpiä anteja itselle, oli se ajatus valtavirtaistamisesta, että me tehdään pysyvää jatkuvaa työtä koko ajan. Se ei ole projekti, tämä moninaisuus. Äskeisessä puheenvuorossa ylijohtaja Riitta Kaivosoja sanoi tästä valtavirtaistamisesta myöskin ja totesi, että se on välillä haastavaa, niin kuin se on myöskin, koska on muitakin asioita, jotka samaan aikaan pitää valtavirtaistaa. Kestävä kehitys esimerkkinä tai ilmastonmuutos ja siihen liittyvät toimenpiteet. Ja mä toivon, että me ei niin kuin ajatella näitä erillisinä kokonaisuuksina, vaikka moninaisuutta tai ilmastonmuutosta, vaan niin kuin systeemisesti ja YK:n 2030 agendan mukaisesti sellaisena kokonaisuutena, jossa ne liittyy toinen toisiinsa, joihin meidän pitää samaan aikaan tarttua. Sä kysyit koko ajan, mikä tässä raportissa on niin kuin vaikeaa ja mikä on ehkä helppo toteuttaa. Ja just tämän niin systeemisen näkökulman kautta ehkä samaan aikaan helpointa ja vaikeinta on se, että iso asia ei ole niinkään raha, vaan se ajattelutavan muutos, mikä tarvitaan. Et se on tehtävissä ihan helposti, kun vaan ryhtyy ajattelemaan eri tavalla. Mutta niin kuin rehellisesti ja suoraan sanottuna, vaikka niin kuin oman työn kautta, että se, että jos johtajana tekeekin asioita toisin kuin on aikaisemmin tehty, niin se on pelottavaa, koska sit on suurempi mahdollisuus epäonnistua siinä uudessa asiassa, kun tehdä jotain, jonka tuntee ja tietää ja ajattelee, että osaa. Niin ehkä se on se vaikein asia. Jatka ihmeessä.
Joo, siis itsekin tykkäsin tosi paljon siitä, miten konkreettisia ehdotuksia siinä raportissa oli. Ja olin tyytyväinen, kun huomasin, että elokuva-alalla joitain niitä askeleita on tavallaan jo otettu tilastoinnin ja viestinnän tämmöisen suhteen. Mikä mulle nousi niin kuin haasteeksi selkeästi nimenomaan elokuva-alalla on ehkä se, että totta kai myönnän sen, että niin kuin viranomaiset, julkiset organisaatiot kantaa sen päävastuun aina tämmöisten muutosten läpiviemisestä. Ja jos elokuva-alalla ajatellaan, että se on tavallaan se, että elokuva-alan koulut pitää huolehtia siitä, että opiskelijoiksi tulee mahdollisimman monipuolisesti eri taustoista tulevia ihmisiä. Ja sitten taas toisessa päässä julkiset rahoittajat, niin kuin elokuvasäätiö tai Yleisradio tai Taike, huolehtii siinä rahanjaossa, että se on mahdollisimman tasavertaista kaikille. Niin siihen väliin jää aika pitkä putki sitä uraa, jonka jokaisena portinvartijana toimii kuitenkin ihan yksittäinen ihminen. Että sun pitää ensin päästä harjoittelupaikkaan, joka on elokuvalla tosi tärkeää, että sä muodostat ne työkontaktit ja saat niitä työsuhteita. Sitten sun pitää edetä sillä uralla paikkaan, jossa sä niinku voit tehdä omia projekteja tai perustaa oman yhtiön, jolloin sit sä vasta päädyt ikään kuin näissä tämän julkisen rahoituksen piiriin. Niin organisaationa me voidaan tehdä tosi paljon, mutta mulla ei ole vielä itsellekään ihan kirkastunut, että miten me just päästään sinne yksittäisten ihmisten ajatusmaailmaan. Ja kysehän ei ole siitä, että olisi mitään valtavaa aktiivista vastustusta näitä arvoja kohtaan. Että mä uskon, että suuri hiljainen enemmistö on sitä mieltä, että nämä on positiivisia asioita ja niitä pitää edistää. Mutta se vaan mihin itse on syyllistynyt, niin että kannatan monia arvoja hyvin passiivisesti, mutta sitten kun miettii, että no mitä mä itse asiassa teen, että nämä asiat yhteiskunnassa tai edes mun elinpiirissä jollain tavalla edistyisi, niin en mä sitten hirveästi teekään mitään. Ja kaikilla meillä on kuitenkin joku oma valtapiiri, jossa me pystytään toimimaan ja tekemään pieniäkin muutoksia, niin ehkä se on se, mihin pitää löytää joku niin kuin toimivampi ratkaisu. Kiitos. Would Ruby or Arlene like to comment? Well, a lot of things going on in my mind right now because it's thinking about what Jada was saying and that this is personal, thinking about Sepide, when is this going to be put into action? Because this is a beautiful, concise set of guidelines, but it is different how it is implemented. And actually, bosses and supervisors, they can have these guidelines, but who's accountable? And it's a different thing when I mean, there are many moving parts with advocacy, but then also advocacy work, and then I'm also thinking of daily life in society. You know, so you can read one thing and agree with it, but how you're using it and how you're building it into your everyday action is something different, and I see that contradiction a lot. So, would you like to? Okay, so what have we been talking about at GAP? Because we have so many discussions in office about various topics, and one of them this was me, Alex, and Jana talking in office, that Finland has this image of being the happiest country in the world. So when people come from outside, it's like you're coming to some utopia state, and when they come here, they realize it's not utopia. There are a lot of challenges, especially if you're foreign born, you can't speak the language, you don't understand the culture, and it's a shock to your system. So I think the report in some ways talks about these problems that foreign born professionals, whether they are the artists, cultural workers, even there are business people like me, face when they come here. And the report is easy. This is just from a report perspective. It's easy to grasp. It's easy to read. Everyone can understand what it says. But yes, there is this thing where I think people have to know from before, even they come here, that there is pros and cons of every country, and it's there even in Finland, even if it's the happiest country in the world, and I feel very happy living here. So I don't have anything against it. What GAP wants to focus on, or what GAP has worked on, that is very particular to this report. Again, our focus is employment and professional development, because everyone who comes here, whether you're Finnish, whether you're foreign born, you want to have one sustainable source of income. And whether if you're an artist, not an artist, you want to have a job that will pay you fair wages and a salary. And I think this is what is lacking in the creative sector, that artists don't get paid. They have 2-3 jobs.
they are cleaners, they work in restaurants, and then they do art when they have free time. And they are not working as full-time artists. And I think this is what needs to really change in some way, that they have opportunity to earn a living through what they have studied and what is their skill. Now, GAP does help in some ways because, of course, we also have limited funding, and I will come to funding a little later. We do have the GAP Lab program where we employ foreign-born and Finnish artists in a particular project, and we pay them a salary. But that could be for 1 week, it could be for 1 month. It's still at a very small scale. Now, if we want to have that at a large scale where we can have more artists and give these kind of opportunities to more people because they are getting employment through that, then we need more money and more funding Now, even when I feel that even when we apply for grants and we get grants, but the other thing that I think every organization and association, even if you're a not-for-profit, has to be aware of is that you need your own sustainable source of income, that you have to develop, like any startup, you have to develop your own revenue source. And I think this is what we are trying very hard to do at GAP right now, that we create a sustainable source of income for ourselves, and then we get funding. And both of this together helps us to make better programs for the creative industry. And I hope we are able to do that in the next couple of years. Thank you. Haluatko Elina jatkaa vielä? No, mä olisin kommentoinut ehkä muutamaan tuohon Aleksin puheenvuorossa, kun mainitsit siitä kestävyydestä. Ja myöskin siinä, when you brought up that we understand each other, but around us are people who don't really understand about the cultural matters. So I was wondering, maybe I changed to Finnish now, but mä näkisin niin, että meidän pitää tottua puhumaan siitä, että vaikkapa kaikki Agenda 2030 tavoitteet, niin nehän ei ole tavoitettavissa ilman sitä niin kuin kulttuurista yhdenvertaisuutta, joka taas tulee kulttuurisesta moninaisuudesta ja sen moninaisuuden sisäistämisestä, joka sisältää sitten sen niin kuin kyvyn tavallaan sopeuttaa toinen toisiimme erilaiset kulttuurit ja sitten myös elää niin kuin vahvana yhteiskuntana ja toteuttaa niitä tavoitteita, mitä siellä agendassa on. Että nämä pitää pystyä tavallaan yhdistämään, että ne ei tosiaan niin kuin jotenkin semmoisia rinnakkaisia asioita. Tämän koko päivän alussa oli sellainen kohta, missä puhuttiin siitä, että tämä on tämän raportin ja tämän työryhmän lopetus, mutta on myös osa jatkumoa ja tästä mennään eteenpäin ja tässä ehkä alkaa joku uusi keskustelu. Niin tulkitsenko mä nyt oikein kuitenkin, että ehkä siellä raportissa, ainakin Davidin kommenteista päättelin ja muistakin, että siellä raportissa on kuitenkin jotain sellaista, mitä ei ihan ehkä niin eksplisiittisesti lausuttu, mitä meidän pitäisi kuitenkin pystyä sanomaan myös ääneen ja mennä tietyille epämukavuusalueille, jotta me oikeasti päästäisiin niihin, mitä Sepidekin nosti, että päästäisiin sieltä sanoista niihin tekoihin, koska me, jotka ei olla niitä valtaväestön kuuluvia, ollaan esimerkiksi taiteilijoina, toimitaan tällä kentällä, niin meille on varsin selvää ja myös ennen tätä ammattiuraa jo syntymästä asti ollut ihan selvää, että kaikilla alueilla on rasismia ja kaikilla elämän alueilla mikään ei ole, se ei ole niin kuin hyvistä intentioista ollenkaan, vaan se on rakenteellinen kysymys. Ja että nyt meillä on tämmöinen nollapiste, mistä meidän on oikeasti mahdollista lähteä ihan uudella tavalla liikkeelle. Niin kysymys on siis se, että tulkitsinko oikein ja haluatteko vielä lopuksi jotain nopeasti sanoa siihen, että mitä meidän pitäisi vielä pystyä lausumaan ääneen paremmin? David. Sorry, just very short, and I will maybe comment on also Ruby's speech. That very much, and I remember Thomas Martikainen was saying that Finland sees people through their work, and because of that, newcomers are always seen as a possible problem that they have to be set in to a work mindset. And then, of course, where is the easiest? It is the places where the locals don't want to work anymore. And the newcomers are not watched as
they would be in need of cultural well-being or mental or emotional well-being, that they are just watched as nice ants. They will come, they will do the work, and they will disappear. And I think this is not perhaps mentioned, that it should be, or it is a human right to have also if you are talking about equity and equality, then that means that also cultural rights and well-being, it is part of that. And when we are talking about offering this cultural well-being, then suddenly we're going to have all these cultural workers and artists who are now cleaners, whatever, unemployed people. They will become artists and cultural workers because there will be the work, it will going to exist. But we don't have the triggers at the moment. The institutions don't have open calls. I'm talking about from a theater point of view, that there are no project open calls, or actors are not hired on any projects. How do you want to change something when every institution works on a feudal base? That my theater or my institution, it is my own kingdom. And then if you don't open your institutions, how perhaps change will going to happen? I'd like to just add to that too, that there's a loophole in the system as well, because, for example, on one of the slides it was saying, you know, to have more possibility to learn Finnish. That's great. But then when everybody assumes that you don't speak Finnish, how are you going to speak the language if nobody's speaking to you? So you can learn it, but then using it and practicing it, or being recognized that that it is, that it doesn't have to. I'm talking about assumptions here, so. Thank you. Haluaako joku jatkaa tästä? Onko jotain, mitä pitäisi vielä sanoa ääneen? Would you like to add? I want to say to what even David has been saying, that I think not only in Finland, because I left India many years ago and I lived in another country. So I was an expatriate there, and then I moved to Finland, and I've not been here for that long either. But I think every country has this fear of foreigners who come in, that they will take away their jobs, they will take away their resources. And I think that fear is there in every country for foreign-born people. One way, I think, to look at foreign-born people who move to another country is that, yes, you are asking them to integrate, and a lot of times they do integrate very well, but they also bring knowledge and expertise with them, which they contribute back to society, not necessarily taking away anything from any Finnish person. It's always adding to what is already there. And I think that's a mindset change, because every time you think that this person has come to take something away from me, and even for a foreign-born person like me, rather than thinking what I can get from Finland, I also have to think what I want to give to Finland. That is my own expertise and knowledge. And I think when that mindset changes and it comes together in this manner, then there is positive change and outcome. Then no one is seen as a threat, and there is more inclusion of this person into society. I think that is what I would add to this discussion. Yeah. Onko vielä jotain sydämellä nyt mahdollisuus? We have tomorrow another seminar here organized by New Theatre Helsinki. It's called Building Bridges, Concrete Actions Towards an Intercultural Theatre. You are very much welcome, and we are talking about concrete steps, how to open the theatre field into a more diverse and more intercultural cultural landscape. Welcome. It starts from 10 o'clock. It starts at 10 o'clock. In the evening tomorrow.
in the morning. Hopefully not at 10 at night. That's a bit too late even for artists. It will be perhaps more interesting to talk in the evening. I think so. No mutta sitten meillä on mahdollisuus muutamaan yleisökysymykseen tai kommenttiin. Eikö niin? Sieltä nousi kauhean reippaasti käsiin pystyyn. Totta, kysymyksiä, joo. Hello, my name is Erik Söderblom. My mother tongue is Swedish, but as a kind of friendly provocation, I now speak English. Because there is no translation from Swedish into either Finnish or English. We have seen today a moment where the diminished cultural budgets almost hijacked this discussion, and I myself as a gatekeeper, I realized that this is a kind of momentum right now where very easily in all organizations, instead of pushing this work forward, we are concerned with budget cuts, and somehow then think that this thing that we have here now can be postponed and be done later, as the budget cuts are now the most important thing. But I think this is wrong, because a bit like David said, one thing is that we will have these diminished budgets and lack of money from now until ever. It doesn't finish next year. It will go on for 10 years, for whatever. And exactly in this situation, now to cut the inclusivity work to be done later is a big fault, because actually this country is dependent on having more people here. How many kids we do from now on, we will never match the need of new people here to keep this country running. So as a matter of fact, what we are doing here now should be even more stressed and should be hurried up to really get this country to become a country where people from abroad can come and live and work. This is the only way to get this economic crisis to go away. So therefore, I wouldn't see this here now as a kind of separate extra project, like David said. It's a very, very core part of the sustainability of this country. So as I know that there are many gatekeepers here, and I have the same situation back in Espoo. I need to go there and say, I want to go there and say, this is the most important thing we can do now to have a better cultural budget in the future. Thank you. So there's a question from the chat box. First of all, thank you for all the comments online. Unfortunately, we do not have the time to go through all of them, but it's a nice discussion going on here. Anyways, for the panelists, a short question. If you could all do one sentence request for a concrete action like Seida did. So if everyone could just suggest something small, concrete that could be done in the name of diversity. Kuka haluaa aloittaa? I think I would say whatever, because we've had again discussions about open calls and public tenders, and if they could be in English also. No one is saying that they have to only be in English, but they could also be in English. That will open it up to more applicants and make it more transparent to the foreign-born people living here. That would be my one suggestion, yeah. No mä voisin ehdottaa moninaisuuskoulutusta, että kun ollaan puhuttu tästä niin kuin asennemuutoksesta ja miten tavoitetaan ne yksittäiset ihmiset, jotka voi kuitenkin tehdä valintoja, niin meillä esimerkiksi henkilökunta kävi keväällä tämän tyyppisen koulutuksen. Ja vaikka kuvittelee, että jotkut asiat on itsestään selviä tai itsellä on jo selkeät mielikuvat siitä, että mitä se pitää sisällään moninaisuus, niin kyllä se herättää aika paljon uusia ajatuksia ja keskustelua, niin se on se, mistä niin kuin kannattaa ehkä aloittaa yrityksissä ja tuotannoissa, jos puhun tälleen puhtaasti elokuva-alan näkökulmasta. Kompata Reettaa siinä, että kyllä se moninaisuustaidot on hirveän tärkeitä
kulttuurilaitoksissa ja sitten itse asiassa niin kuin kansalaistaitoinakin jonkunlaisessa suhteessa, että toivoisi, että kouluihinkin se tulee. Tässä oli nyt, että pitää ehdottaa, mitä pitäisi tehdä, mutta tietysti ajattelen itse myös, mitä me seuraavaksi tekisimme. Yksi asia, missä täytyisi päästä eteenpäin, on se, että tämmöistä kulttuurilaitoksen työskentelyä voitaisiin muuttaa niin, että siihen on helpompi integroitua niin kuin eri kielisinä ja eri kielillä. Että se monikielisyys on koettu haasteelliseksi ja meillä oli tämä avausraportti, jossa todettiin esimerkiksi, että kieliongelma, johtajat näkevät kieliongelman suurempana kuin työntekijät, jolloin tavallaan voi olla mahdollista, että se työn tekeminen usealla kielellä olisi ihan järjestettävissä enemmän kuin nyt. Ja sitähän tarvitaan, että ulkomaalaistaustaisia tulee siihen työyhteisöön mukaan. Siitä se näkökulma avartuu. Osana tätä moninaisuusteemaryhmää meillä Katja ja kumppanit oli tehneet kyselyn niille taidetoimijoille, jotka tekee tai voisivat tehdä yhteistyötä Helsingin kulttuurivapaa-ajan toimialan kanssa. Ja sieltä nousi mun mielestä niin kuin tärkeimpänä oppina se kokemus, että monet ulkomaalaistaustaiset tai ei suomen kieltä puhuvat ihmiset eivät edes pääse puheyhteyteen. Et ei saa edes sitä porttia auki, että voisi käydä dialogia, että mitä he tekevät meidän helsinkiläisten taidetoimijoiden kanssa. Ja se, että ei ymmärretä tai nähdä, että jos tehdään ohjelmavalintoja, niin miksi ne tehdään niin kuin tehdään, millä perusteella, jotta voisi tehdä sellaista taidetta, joka tulee kuulluksi ja nähdyksi tässä kaupungissa. Että ehkä se yksi lause olisi itselleni: käy dialogia, avaa päätösten perusteita ja jaa valtaa. We at New Theatre Helsinki, we realized that one problem what at least the performing arts is facing, it is that between the mainstream and the underground there is nothing. There is big air. And then we are expecting that artists who are coming or moving to Finland, they would jump from nothing to the mainstream just like this. And to come in between, we are developing our concept with the fund of Finnish Cultural Foundation for 3 years, because we are a project country now, where we are trying to develop this concept there that will be a center for performing arts which will concentrate on cultural diversity. And that will work also closely with the existing institutions to collaborate and to grow the artist, to prepare the artist to get the mainstream, to become the mainstream. Because from nothing, mainstream, it won't stay nothing. Thank you. For all service, thinking about language as a way to advance the workplace, not as a deterrent, and that diversity must be visible on all levels, and opening the discussion for all parties to be part of the decision-making process. Yeah. Kiitos. Onko vielä? Ehditäänkö vielä? Yes. Kiitos. Hello, my name is Keme Pellicer. I'm a visual artist and also a cultural worker, a diversity agent. A proud immigrant myself, daughter of a long line of immigrants. And one thing that I wanted to say before I go straight to my question is that how difficult it is sometimes to work with these themes when we cannot call things by their name sometimes. So, for example, just thinking about that we are talking about diversity, but at the same time we are talking about immigrant. Sometimes it's not the same. So, yeah, that is one thing that I wanted to say. My question, I guess it will be directed to Elina, because you are representing the Museum of Visual Arts. So my question is about this, how is cultural diversity presented, what is currently taking place. Okay, so are the museum's collection on permanent exhibition responding as a representation of the reality of the country's already cultural diversity and therefore able to preserve the richness? Kysymyksestä vastaan suomeksi varmaan, vai do you have the translator? I can also speak English if...
Okei. Kysymys oli ehkä sekä Suomen kansallismuseolle että museokentälle yleensäkin, mutta siis moninaisuus kyllä näkyy huomattavasti enemmän kuin aikaisemmin. Tämä on mun niin kuin henkilökohtainen havainto ja omassa työssämme näemme se, että meillä on uusia avauksia esimerkiksi siinä, että minkälaisia kulttuurisia perinteitä tai kulttuurisia yhteisöjen erilliskulttuureita niin kuin puuttuu meidän historiasta. Me katsotaan kauas taaksepäin ja tunnistetaan sieltä sellaisia, jotka on jääneet ikään kuin tallentamatta. Ja sitten se koskee tietysti nykyajan tallennusta. Ja pyrimme havainnoimaan niin kuin ympäristöstä sitten niitä asioita, joita voimme tallentaa. Mutta kysymyshän on tietysti siitä, että tuotamme jatkuvasti monenlaisia näyttelyitä ja teemme monenlaisia hankkeita ja meillä on monenlaisia museoita. Suomessahan on museoita per asukas enemmän kuin missään muualla. Tavallaan missään yhdessä projektissa ei voi toteutua niin kuin tällainen totaalinen moninaisuus, mutta ne yhdessä muodostaa yhä moninaisemman kuvan Suomesta. Ja se on mun mielestä tärkeää ja sillä tiellä kun jatkamme, niin moninaisuus tulee toivon mukaan mahdollisimman hyvin huomioiduksi. Ja se oli erittäin tärkeä huomio, minkä sanoit itse, että me puhutaan moninaisuudesta ja maahanmuuttajuudesta, mutta nämä on valtavia asioita ja ne leikkaavat toinen toisiaan suurelta osin, mutta moninaisuushan tarkoittaa kaikkea ja menee aina yksilötasolle asti, että meidän kokemuksemme ympäristöstä, ajasta tai historiasta on jopa yksilötasolla hyvinkin moninainen. Tätä pyrimme museoissa huomioimaan ja mielestäni menemme kovaa vauhtia eteenpäin. Hyvä. Kiitos kaikille osallistujille neliön muotoisen pöydän. Anteeksi, meillä loppuu aika. Voidaanko me ottaa vielä yksi? Okei. Mä en ole enää vastuussa tästä. Hello all is it on? Okay. Hello all gatekeepers in Finland. If you get the email with a odd name, please answer it, open it, because there are so many times I hear, I have sent 5-10 emails and nobody is answering. What is this? If you're gatekeepers, so answer the emails. You don't know how beautiful your life is going to be. I answered her email and it has changed my life totally. Okei, myönnetään, se oli tosi tärkeä pointti. Nimimerkillä Ruskeat tytöt sähköposti menee aina roskapostiin, koska se lasketaan tämmöiseksi aikuisviihteeksi. Ilmeisesti Googlella. Mutta hei, kiitos panelisteille keskustelusta. Tosi paljon oikeasti lisää konkreettisia asioitahan tässä tuli. Nyt ei voi enää kukaan tässä huoneessa ainakaan sanoa, että ei tiedä, mitä pitäisi tehdä tai ei tiedä, mihin tästä lähtee. Paitsi mä voin sanoa, että lähdetäänkö me syömään. Ei, anteeksi, kaikilla on kovena. Kiitos, me saadaan poistumaan. Mitä me... Ennen kuin lähdetään lounaalle, niin nyt olisi hyvä aika kerrata noi työpajajaottelut. Eli jos olet osallistumassa noihin iltapäivän työpajoihin, niin siinä nimilappusessa on kirjain ja sen mukaiset... mistä saadaan täältä? Tässä näkyy nämä jaottelut ja huoneet, missä ne sitten tapahtuu. Eli jos teillä ei ole kirjainta, niin te olette menossa kulttuuriperintötyöpajoihin ja silloin te kuljette tuolla. Me ollaan yritetty viitottaa mahdollisimman hyvin nämä asiat. Jos teillä on kirjaimet ja te olette siis suomenkielisessä dialogityöpajassa, te tuutte tänne ja yritätte mennä noitten kylttien mukaan. Käytävässä on kyltitys sitten taas englanninkieliseen dialogipajoihin. Ja jos on vielä epävarma olo tästä, niin infotiskiltä voi varmistella myös, että mikä se oikea ryhmä olikaan. Sitten vielä ne, joilla on kuulokkeet ollut käytössä, niin pyydetään palauttamaan ne nyt tämän aamupäiväohjelman päätteeksi tuonne nurkkaan, mistä ne haettiinkin. Ja sitten siis kotikatsomoissa nyt on aika mennä jääkaapille ja avata jääkaapin ovi. Me täällä sisällä Hakaniemessä lähdetään kohti Lasirantaa, mikä siis Lasiranta on tässä kerroksessa oleva ruokapaikka.
Ruoka on teille tarjottu. Teidän ei tarvitse kun kuulemma näyttää kasvonne, niin he siellä kyllä tietävät, ketä olemme. Siellä on kylttejä meille pöytiin, joten mennään niihin kyltitettyihin pöytiin ja jatketaan keskustelua kiihkeänä. Meillä on tunti ja 10 minuuttia aikaa, kello 14 sharp tasan. Ollaan sitten työpajoissa. Eli jos teillä on sellainen olotila, että te eksytte, niin katsokaa tilaa ennen sitä. Hyvä. Ja siis kotikatsomoissa jatketaan myöskin kello 14 sitten. Ollaan kuulokkeiden ja tietoyhteyksien päässä. Hyvää ruokahalua.